ignore the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Don't get caught in the mosh pit. The fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't no gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would, now I'm running this. You don't wanna follow me, I'm up to in front of this. I'm in the jungle with the truth, trying to get it what it feels. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors.
Terve taas Vaakunaliigan katsojille. Nyt on meikäläinen Intersekin päässyt studioon ja seuranani on myös juuri koneelle saapunut T-Panda. Terve, terve. Täällä taas. Tattuun tuttuun tapaan, mitä sen määritellä. Tattuun tuttuun tapaan aina välillä täällä T-Panda. Pääkaupunkiseutu vastaan Pohjois-Savo. Nyt tulee kyllä tiukka vääntö, koska samat kaikki kuusi pelaajaa, ketä palvelimella näkyy, oli tosiaan pelaamassa ESM:ssä. Ja jos katsoin oikein, niin siellä on myös Suomen mestari itse tänään kentällä. Erittäin hyvä pointti. Nyt on näitä kauden herkkupalamatseja. Näitähän nyt vaikuttaa, että yksi per kierros on ollut tämmöisiä todella kovia matseja. Tämä on tämän kierroksen paras kovatasoisin matsi. Pääkaupunkiseutu tosiaan Veikkeli, Rexer ja tällä kertaa siellä ei ole Imottikehissä, vaan siellä on vakipelaaja. Milloin Korro pelaa? Tänään pelaa Korro. Pohjois-Suomi Pastori, ehdottomasti Rocket Leaguen pyhin pelaaja, jolla oli eilen muuten aivan huikeat striimit tulilla. Erittäin pitkä grindi käynnissä. Sitten siellä on tietysti Sebbo ja Havun Topa. Itse asiassa Sebbohan ei ollut ESM:ssä asti. Kävi Kyostakessa ottamassa hopea sijaan, mutta ESM:stä karsiutui siitä top 8, mutta vain karsiutui vain täpärästi siitä. Joo, Seppo ei tosiaan ollut siellä mestoilla, ja Seppohan oli kuuluisa myös noista nettiongelmista silloin aikanaan, ja siinähän oli just, että ei päässyt silloin pelailemaan niissä karsinnoissa sitten loppuun saakka. Se oli vähän harmillinen keissi kyllä, mutta meni sitten tosiaan kyöstä kyllä näin. Kieltämättä oli vähän harvittava paikka. Lahe Puliukathan voitti silloin Sebbon joukkueen, kun Sebbolla ei kerta kaikkiaan netti pysynyt pystyssä, mutta sen verran asiallinen pelaaja, että olisi aivan hyvin voinut joukkueensa sen voittaa. Hän voitti Hurmoksen tuossa aikaisemmassa karsinnassa, joka pääsi mukaan, että oli ehdottomasti sen tavallaan sen arvoinen, että olisi voinut siellä pelata taidollisesti ja myös tiedollisesti, ja siellähän oli mukana, oli tuo Keski-Suomen Shues oli siinä joukkoessa mukana, ja myös Dansku Uusimaa B:stä, eli kyllä Vaakunnan liiga oli siinäkin joukkoessa vahvasti edustettuna. Mitäs chatti sanoo tämän päivän matsista? Kuka voittaa? Mitäs sanoo Panda? Lopputulostako veikkaillaan? Kyllä, Mar. No tämä on aika kinkkinen palanen, koska vaikka kuinka paljon tykkään Pohjois-Savon äijistä, niin mä menen pääkaupunkiseudun 2-1. Veit aika lailla mun ajatukset. Aika lailla veit mun ajatukset. Pohjois-Savolle ei meinaa kelpaa mikään muu kuin 3-0. Jos he haluaa voittaa lohkon, pudotuspelipaikkahan taitaa olla jo aika lailla täysin varma tässä vaiheessa. Mutta lohkovoitto, heidän on pakko nyt napsia pisteitä. He on menettänyt, olisiko, he on 4 matsia pelannut, voittanut 3 ja hävinnyt 1, ja on 2-1 tuloksiakin taitaa olla, jolla jopa jokaisessa on 2-1 tulos, eli pisteet on menetetty sen verran, että on pakko saada täyspistepottia, millään usko, että heidän eväät riittää kivikovaa pääkaupunkiseutuun vastaan ottaa 3-0, 2-1 pääkaupunkiseudulle, sanoisin minäkin, mutta tämä sarja voi kivasti päättyä kyllä aivan miten vaan, varsinkin kun Pohjois-Savolla on tällä viikolla myös aivan täysi kokoonpano kehissä. No se on se yllätysmomentti, mitä Pohjois-Savon äijät saattaa tähän nyt tuoda, että yllättää ihan täysin pääkaupunkiseudun heti ensimmäisessä pelissä. Ja mä lähden sillä 2-1, mutta Pohjois-Savo vie ensimmäisen ja ehkä vie toisen, mutta kolmas taittuu PKS:lle. Katsotaan, miten tästä tulee käymään. PKS tosiaan sinisissä ja Pohjois-Savon pojat oransseissa, ja Seppo lähtee. Ja sieltä saadaan heti ensimmäinen häkki, ja siinä menee tasan 3 sekuntia. Topa voittaa aloituksen ja hyvin haistaa Seppo tämän. Viime kauden mestarit näyttää heti meidän puheisiin pienen alleviivauksen, että kyllä tässä voidaan matsi voittaa, ei mene kuin 3 sekuntia. Ja kun asiaa tarkemmin miettii, niin kyllähän siellä Topa on hyvin mahdollisesti tämän päivän paras pelaaja, jos on täydessä pelivireessä. Ja samaan aikaan tässä, kun vähän tuli mieli puhua jostain toisesta asiasta, niin PKS painaa sieltä sitten Rexerin laidasta ja se tippuu. Se vielä vissiin vähän aateita, että Rexer syöttää vielä ehkä keskelle, vai miten se irtoaa backboardista Korrolle, mutta Rexer laittaa suoraan yhden kovan vedon ja tippuu. Valehti suoraan häkkiin ja näin. 13 sekuntia, meillä on 2 maalia jo tehty. Veikkeli painaa seuraavana sieltä eteenpäin. Rexeri käy vähän feikkaamassa siinä.
Seppo kuitenkin laittaa kulmaa topaa, on siellä sitten menossa ja takaisinpäin, kun Seppo haastaa, ottaa ensimmäisen, Rexeri on vastassa, ottaa sieltä toisen haaston vastaan. Veikkeli kuitenkin painaa saman tien toiseen päätyyn ja ei taraho topaa tässä kyllä enää millään ennätä haastaa. Korro laittaa eteenpäin, ottaa laidasta sieltä palloa eteenpäin, siellä on kuitenkin topa välissä, Rexeri nopea katko ja nyt saisi mahdollisesti syöttöä keskelle ja sinne se tuleekin, mutta siellä on Pastori välissä ja Seppo laittaa tolpassa käy ja lähellä on ettei mene, Pastori ei aivan kerkeä jatkopalloa, Rexeri katkoo topaa takorokassa siellä 1v1 keskikentällä ja Seppo laittaa eteenpäin, topaa melkein saa jatkettua vielä eteenpäin ja se olisi varmaan ollut se pieni kosketus mitä olisi kaivattukin, kun Rexeri demoo sieltä ja laittaa kahteen yhtään ja pääkaupunkiseutu siirtyy johtoon. Ottaa omiin käsiinsä tämän matsin. Ensimmäisessä maalissa voi sanoa, että vähän kävi tuuria, että sen puolustus olisi pitänyt hoitaa, niin nyt kyllä Rexeri vie kebabille pari puolustajaa hyvin ja hienoa suoritus nuorelta osujalta. Siellä on vähän näytetty, että kyllä pääkaupunkiseudulta löytyy Porin grillille vastineita. Rexeri laittaa ylärimaan kautta ulos, Veikkeli on siellä nopeasti haistamassa tämä, Seppo laittaa, Korro kuitenkin purkaa samaan tien takaisin, Pohjois-Savo päättyy, Topa lähtee hakemaan sieltä purkupalloa, Rexeri on kulmassa kuitenkin valmiina laittaa eteenpäin, Korro ei ihan pääse tähän mukaan, pääsee kuitenkin vielä haastolle, mutta ei voita sitä, Rexeri on siellä puolustushommissa sitten valmiina, ja ottaako sieltä vielä kosketusta, sen antaa valua ohi, boostit on loppu. Ja sen tiedostaa nyt Pohjois-Savokin samalla, kun Topa laittaa kovaa eteenpäin, ottaa toisen kosketun, Veikkeli, vaarallisen näköinen siirto keskelle, ja missä on kolmas kaveri, sieltä tulee Pastori ja Korro välissä, Topo kuitenkin pääsee vielä palloon, ensimmäisenä Pastori ottaa tärkeän demon, mutta Veikkeli on se, kuka olisi pitänyt pystyä siitä purkamaan, koska hän ottaa pallon haltuun, laittaa Korrolle, ja Korro vie eteenpäin, Veikkeli ja Pastori siellä käy, niin sitten räjäyttämässä toinen toisessa kädestä kiinni, ja suoraan sitten voitto Veikille, Topa, wow. Mitä Topa tekee? Herra Jumala! Topa näyttää niitä solopelejä, mistä hän ei ole ehkä kaikkein Suomen tunnetuin pelaaja, mutta on todella kova 1v1 pelaaja. Ykkösissä voisi olla todella korkealla ja ihana flikki. Se ei ollut hirveän kova, mutta se oli taktinen. Kaunista tanssahtelua. Siellä on kyllä valssit ja muut tangot sitten harjoiteltu perille. Ja loppuun saakka Rexeri, seuraava siirto. Pastori torjuta, Korro tulee vielä väliin, mutta Pastori pääsee purkamaan tämä. Veikkeli on siellä kuitenkin pallossa vastassa, toppaa, laittaa eteenpäin, Rexeri on välissä. Ja Seppo, ja sieltä kaveri käy sitten niittaamassa toisen puolustajan edestä pois. Veikkeli kuitenkin purkaa tämän. Pastori ei voita tuota fiftaria. Topa kuitenkin laittaa palloa eteenpäin. Nyt ei ole alhaalla ketään. Ja Seppo laittaa siitä keskelle. Korro kuitenkin, että se pääsee väliin. Rexeri haistaa tämän, mutta Pastori voittaa tuon haaston. Ja Seppolle tippuu. Seppo saako Veikkelin yli? Ei aivan saa. Veikkeli lähteekö vielä jatkamaan? On hyvin leijailee vielä tuossa. Haistaa siinä, että mihin purkulla meinaa lähteä. Ja nyt Seppo siirtää Topalle ja Topa on siirtää takaisin Seppolle. Nyt on kyllä vaikeuksissa pääkaupunkiseudun puolustus. Hyvää syöttöpeliä. Seppo ei uskalla mennä siihen palloon, mutta kyllä Rexerikin on vauhdikkaalla päällä. On kyllä näyttänyt sitä ESM-tapoja, että on kyky tehdä tärkeitä mahalle. Ja siellä 50-50 Veikkeli hävii sen. Toinen 50-50 Topa vie sen maaliin kohden. Ja mikä demoja sieltä tulee Pastori. Pari 50-50 voittoa Pohjois-Savolle ja Topa on nyt ottanut tätä peliä haltuun ja saadaan Pastorille tyhjä maali. Oli kyllä aika 50-60 meininki kyllä tuossa Pohjois-Savon myllyssä, että saatiin laitettua tyhjää häkkiä, kun demo otetaan matkalla haltuun. Minuutti 49 on pelikellossa ja Pohjois-Savo siirtyy takaisin johtoasemaan. Seppo, kun puhuttiin, että on pelannut aika varovaisen oloisesti, niin ainakin varmasti ja defensiivisesti, jos ei muita puitteita ole. Pastori, Veikkeli vie sitä pallon ohi, Korro tulee sieltä, Rexeri syöttääkö vielä keskelle, menee pallosta ohi, ottaa kuitenkin boostiin ja pääsee vielä mukaan tuohon haastotilanteeseen. Nyt Pastori vie keskeltä, se katkaistaan häneltä, se viedään kuin karkki suoraan lapsen suusta. Veikkeli keskellä odottaa kaveri, sinne ei kuitenkaan syöttöä saada, koska Topa ja Pastori molemmat tulee väliin. Rexeri haastaa, boostia löytyy siellä, mutta Korro on kuitenkin täydessä vauhdissa menossa siihen. Seppo antaa pallon valua ohi. Ja nyt takaisin sitten hyökkäys kääntyä pääkaupunkiseudullakin tuonne Pohjois-Savo päättyy. Viimeinen minuutti käynnistyy ja vaarallinen pallo siellä suoraan maali yläpuolella. Seppo pääseekö? Ai, sentään pääsee vielä jatkopalloon ja katkoo tämän. Ja pääseekö Pohjois-Savo vihdoin viimein omasta päädystä pois? Pääsee, mut lisää tulee. Korro, nyt on Veikkelillä vaikea yritys, tiputtaa sen siihen ja Rexer paukauttaako älyttömän tuplatäpin lähellä on ja hirveetä moukutusta nyt on päällä. Topa saa vaivoin purettua pallon ja pääseekin
vasta hyökkäykseen vielä siitä. Siellä on kuitenkin Veikkeli välissä, Rexerille kovaa syöttöä, kovaa myöskin vetopastori välissä ja haistaa! Ja haistaa kyllä kilometrin päästä, jos Rexer on tommosessa paikassa, niin hän kyllä laittaa ja tasoittaa peliin 3-3. Ja ottaa siitä pienen kosketuksen suoraan oikeaan alakulmaan. Siellä ei ole ketään, siellä on vain tyhjä häkki ja Rexer 3-3. Valitettava tuplakommitti ja nyt päästään todella jännittävään matsin loppuun. Ja päästäänkö jatkoajalle? Pastori on eri mieltä, mutta vähän ohi. Nyt pitäkää meikäläisen prediktit pystyssä, ettei iske sitten tuo kuuluisa selostajien kirous, että Pohjois-Savo ei voittaiskaan tätä ensimmäistä peliä. Tehkäämä nyt siitä, Pastori! Ja Pastori, oi, kun siinä on hyvä paikka, mutta Veikkeli ehtii siihen väliin. 6 viimeistä sekuntia enää, Seppo nostaa keskelle! Ja siellä ei ole enää jatkamassa ketään, vaikka siinä olikin hyvä paikka. Pallo vielä kuitenkin ilmassa, Rexeri laittaa vielä eteenpäin, Pastori. Pastori tulee, siellä on kuitenkin Seppo välissä, pallo vieläkin ilmassa. Ja pienellä boostella, hyvä kosketus keskelle ja topa! Ja ei kun on lähellä, mutta jatko! Ajalle mennään. Kyllä tässä hikikarpaloita nyt sitten rupeaa puskemaan jo omaltakin kasvojen ääreltä, kun sieltä Veikkeli lähtee viemään eteenpäin. Pastori katkoo, Korro siellä kuitenkin valmiina vastassa, Seppo keskelle ja purku tulee. Ja sieltä saa Rexeri painattua pallon sitten takaisin tuonne Pohjois-Savon päätyy. Korro nyt nöyryyttää kyllä nyt tuota Pohjois-Savon puolustusta ja ottaa ensimmäisen erävoiton. Seinästä kosketus ja ottaa Sepon haaston vastaan ja vuoren varma finissi 4-3 ja PKS ottaa ensimmäisen. Tällaista peliä mä oon halunnut nähdä koko viikon. Aivan mahtava draamankaari tässä ottelussa. Hienoja suorituksia puolin toisi. Lähes jokainen sai maali ja Korro näytti, minkä takia hän on 1v1:ssäkin niin hyvä pelaaja, että voitti tuossa Scrub-killan männäviikolla Rankedissa. Ja kyllä, Korro vetäisi Scrubilta jauhot pussiin ja siinä on ollut kyllä melkoiset huggikset pojalla sitten tarjolla, kun siellä on skottilaista viety. Ja, mutta kyllä siis laukauksien valossa 13-8, eli siinä Pohjois-Savo ehkä vähän jäi laukaustilastojen puolesta jälkeen, mutta jos vertailen noita torjuntoja, ihan ei kerennyt tuossa kunnolla vilkaisen, mutta 7 kappaletta Pohjois-Savolla, ja taas oliko siellä 2 vai 1 kokonaisuudessaan PKS:llä. On suuntautunut maalia kohde huomattavasti tehokkaammin, siis vedot toisella joukkueella. Ja Pohjois-Savolla on nopeasti, heitä sanoa pieni semmoinen ongelma, että heillä kukaan ei tykkää pelaa sellaista aggressiivista roolia. Ja nyt he, kyllä mun mielestä oli ehdottoman pirteä tuossa matsissa, näytti, että he on löytänyt pelinsä, koska vastuskin on todella kova, ja he niin näyttää, vaikka häviskin, niin näyttää aika hyvältä. Topa otti sellaista roolia, mitä mä häneltä odotan, ja nyt päästään heti Veikkeli showhun. No viimeinen pelaaja, joka ei ole tehnyt maalia, ja ei vieläkään, vielä sitä onnistu tekemään toisessa ottelussa. Seppo seuraavana viemään pallon eteenpäin. Rexeri kuitenkin valvoo siinä alhaalla, ja toimii siinä sitten työjohtajan roolissa, joka huutelee kavereille, että mitä tehdään. Nuori poika komentaa omia, kun Seppo laittaa sieltä purkupalloa, kun Rexeri jatkaa sen vielä eteenpäin. Ja Seppo uutta moukaria sitten yläilmoihin. Korro haistaa tämän. Siellä on Pastori ja Topa puolustuksessa. Korro ottaa jälleen kerran hyvän riidin siitä. Ei saa pidettyä hyökkäysalueella. Rexer rauhoittaa, mutta Seppo on siellä haistaa. Kuitenkaan haista tarpeeksi hyvin, että pääsisi väliveikkeli. Ja mikä kosketus tulee vielä Rexeriltä. Saa pallon kulmaan, mutta boostit on loppu. Ja Topa pääsee nyt sitten varmaan viemään. Ottaa parikin, 3 kosketusta siinä. Ja Veikkeli kuitenkin pääsee väliin. Pastori laittaa sieltä itse sitten laidan kautta Korrolle pallo, Seppo keskelle ja siellä on Rexer jälleen kerran välissä. Topa kuitenkin ehtii tähän, Veikkeliä vastaan Topa. Veikkeli vie siitä yli ja nyt tulee Seppo ja siitäkö laittaa? Ei, siellä yli hyökätään sen verran, että Korro pääsee purkamaan ja aivan tyhjä puolustus, 201. Vielä pääsee Pastorikin vielä hakemaan tuon laitapuustin. Ja ei synny sitten sen vaarallisempaa tilannetta, koska se painuu aina sinne kulmauksen saakka ja siitä on vaikea luoda hyökkäystä. Mutta jatkuu sama mylly sitten Veikkeli keskelle. Ne ei pääse jatkamaan ja nyt saadaanko purettua, kyllä. On kyllä ollut pääkaupunkiseudun hallinnassa tämä alkumatsi. Silloin kun Pohjois-Savo on hyökännyt, niin on tullut jopa overcommittia. Nyt näillä pikkusyötöillä pitäisi saada, mutta siellä on niin nopeita katkoja jatkuvasti Veikkeli. Mitä katkoja? Eka Rexer katkoo, sitko se on Veikkeli, joka ottaa pallo. Syöttää keskelle, se okei, Sebo. Sebo epäonnekas kosketus, se loppujen lopuksi ratkaisee suoraan Korrolle, ja Korro vetää 120 km/h, todella hyvä perustekniikka. Korro
vetotekniikka on ilo katsoa. Sieltä on semmoinen kevyt tykki sitten sisään. Veikkeli jatkaa sitten samalla painella ja melkein pääsee haastamaan Pastoria. Nyt Drexler. Ei kuitenkin pallo karkaa sen verran, että ei saa tuosta enää vietyä eteenpäin. Ottaako, yrittää siinä vielä ottaa sitten auton takaosasta pientä pomppua sitten maalia kohden. Menee kuitenkin ohi Pastori. Odottaa siihen topalle, korro kuitenkin välissä. Odottaa siellä laidassa maaltella, nyt tulee varmaan sitten Rexeri keskelle. Hyvä syöttö, ja mikä veto! Ja sieltä vielä Hanako kolmas kaveri, korro tulee! Ja ei, mikä torjunta, Pastori! Wow. Pastori ehtii siihen väliin ja sylkee tolpaan, kautta pallon ulos, typpänä toiseen päätyy. Veikkeli ottaa haltuun, Pastori kuitenkin haistaa Pastori vielä tämän. Rexeri ottaa sieltä sitten yhden demo ja nyt haetaan sieltä niitä päänahkoja sitten samalla. Korro laittaa keskelle ja se tippuu maalin eteen, mutta siellä on välissä sitten topaa ja laittaa toiseen päätyy sitten toimestaan Pastori. Seppo vielä uudestaan ja pääsee sieltä sitten vihdoin viimein VKS:n kaverit väliin. Topa ottaa sieltä torjunnan Rexerin laukauksesta. Veikkeli hyvä syöttö keskelle ja Korro laittaa seuraavaa pommia ja seuraava päänahka Veikkelille ja nyt menee! Ja nyt menee! Topa laittaa sieltä kulmasta Pastorin syötöstä ja se kolahtaa aivan täydellisesti kohdalle ja sinne se uppoaa. Topa kärkkyy vastustajan päädyssä sitä syöttöä. Vielä Sebo ja Pastori on tuplata siihen palloon. Et kohtalainen riskipeli, mutta erittäin hyvin tehty. Erittäin hyvin tehty. No nyt on kyllä tempoa, jos ollaan jotain kaivattu, niin tässä sitä kyllä näkyy molemmilta puoli. Nyt on tätä. Saa viime pelin laista tykitystä, jollei jopa kovempaa, vaikka maaleja ei ole paljon tullut. Topa on vaikeuksissa, mutta kyllä tyylikkäästi hallitsee, mutta on kyllä vaikea arvata, kun Veikkeli tulee 50-50, niin voi käydä ihan mitä vaan, ja siinäkin vei aivan 100-0 sen, ja maali eteen sieltä Pastori ottaa niitä hänelle kuuluisia clutch-torjuntoja ja purkuja. Rexelita hyvää paukku sinne, aina tuonne Pohjois-Savon päätyyn saakka. Pastori kuitenkin pääsee purkamaan, ja Seppo nousee, ja ohi menee, ottaa pienen kosketuksen kulmaan, mutta ei saanut vetoa tuosta aikaiseksi. Korro painaa päätyy topa, hyvin ohittaa ensimmäisen, Rexer on tulossa siellä jo vastaan, itse asiassa Veikkeli tulee ensimmäisenä, Rexer pelaa nyt alinta pelaajaa täällä, ja ei voita tätä haastoa, mutta Veikkelille se putoaa, Pastori keskelle, Seppo, laittaa, mikä nosto, ja Pastori, siellä on Rexeri kuitenkin välissä, ja pakki on tällä kertaa paikallaan siellä missä pitääkin, Pastori uudestaan keskelle, Korro vähän vaikean näköinen haltuunotto, mutta saa sen haltuun kuitenkin ja kikkaa Sepon siitä ja Topa ei uskaltanut lähteä tuohon, antoi vaan tulla kaverin läpi ja Pastori pääsee purkamaan, nyt Seppo laittaa sieltä laidan kautta keskelle, Korro väliin ja Rexer laitahan siitä, laittaa Korrolle ja Korro niittaa toisen double tapin, Veikkeli vielä kolmas siihen kulmaan ja nyt lähtee toiseen päättyy Topa vastaan Rexer ja lukee siitä hyvin tuo tilanteen, mutta ei saa kuitenkaan kosketusta kaverille ja näin Topa, mutta Korro laittaa purkupalloa päätyyn ja jatkoaika alkaa häämöttää, ellei tässä sitten Veikkelillä ole jotain sanomista siihen, Veikkeli 3 sekuntia ennen tämän erän päätöstä, Rexerin syötöstä, ja tilaa löytyy laittaa, ja aivan täydellisesti murenee Pohjois-Savon puolustus, pääkaupunkiseutu siirtyy tässä 2-1 johtoon, ja taitaa ottaa toisen kiinnityksen, Pastori yrittää pitää palloa vielä elossa, rumputtelee siinä, ja Veikkeli purkaa, ja pallo osuu nurmikkoon. Sydäntä särkeviä tuloksia Pohjois-Savolle viime hetkillä. No ensimmäinen matsi jatkoajalla ja tämä varsinaisen peliajan lopussa on pääkaupunkiseutu ratkaissut nämä tiukat matsit nimiinsä, mutta kyllä tässäkin nähdään, että pääkaupunkiseudun vetotilasto on aika hurjaa katsottavaa verrattuna Pohjois-Savoon. No kyllä, 2 laukausta, 1 maali, että prosentuaalisesti toki hyvä osumaprosentti, mutta laukausten valossa 12-2 sitten pääkaupunkiseudulla laukausten ja maalien suhde. Hirveätä moukutusta on kyllä ollut ja Pohjois-Savo oli nyt kyllä selkeästi alta vastaavana. Tiedä sitten, että siellä on varmaan ollut ihan hyvät lämmittelyt Pohjois-Savon pojilla ainakin noissa ennen näitä matseja. Että siellä on selkeästi lämmitelty, lähti siihen ekaan sarjaan heti muutama sekuntia ensimmäinen häkki ja siitä yritettiin ottaa luuloja pois. Mutta nyt kun katsoo tätä tokaa erää, niin PKS on kyllä näyttänyt sekä puolustuspäässä että hyökkäyspäässä todella varmaa suorittamista. Että ei ole hirveän montaa virhettä oikein auennut. Ja silloin kun niitä on tullut, niin
puhuit siitä, että Pohjois-Savolta puuttuu se aggressiivinen pelaaja, niin sitä ei olla kyllä nyt nähty. Kemiat ei ole ihan kondiksessa, vaan Pohjois-Savolla vaikka niinku paperilla he on. En mä välttämättä sanoisi, että kemiat ei olisi kohillaan, mutta sieltä puuttuu vaan sellainen olennainen osa-alue, jossa kukaan ei ole niin kuin paras niin sanotusti. Ja nyt tippuu pelaajakin sitten se serveri, kuitenkin... siellä AFKissa joku. Tuo 3-2 tilanne. Jossain määrin pelityyli, kemia, kohtalo, mutta nyt Pastorilla bugasi, eli otetaanpa tosiaan servon rebootti tähän väliin. Joo. Eli siinä tarvitaan sellainen pelaaja, joka menee palloon, ja kun tiedät, että Topa ja Sebo on sellaisia, että he ei välttämättä halua olla se, joka haastaa, vaan he on mielellään se, joka on toisena pelaajana valmiina ottaa sen haastajan roolin, ja Pastorikin on lähtökohtaisesti eniten semmoinen kolmospelaaja. Hän on todella klutsi torjuntojen tekijä, ja kun Sebo ja Topa ei vaan, he ei ole luonnostaan niin aggressiivisia pelaajia, jonkun pitäisi muuttaa pelityyliään hyvin erilaiseksi kuin mitä hän pelaa yleensä muiden kanssa, joka on todella vaikeaa. Kyllä. Otetaan tässä nyt sitten servu rebootti, koska yksi pelaaja tippui pois, mutta näin ei mene hirveän montaa sekuntia, että saadaan uusi servu pystyyn. Kaikki pelaajat serverillä ja kolmatta erää. Pääkaupunkiseutu 2-0-sarja tällä hetkellä Pohjois-Savoa vastaan. Ja joko nyt se 2-1, mistä molemmat Peterin kanssa tuossa puhuttiin, että se on se todennäköinen skenaario. Ja se on täysin mahdollinen vielä tässä, mutta nyt Pohjois-Savo pitää ottaa kyllä vähintään 2 maalin johtoasema. Pystyy sitten venyttämään peliä tarpeeksi pitkälle ja Pastori ottaa sieltä ja lähtee hakemaan niitä voideltuja tolppia. Tolpat ei ole voideltu tällä hetkellä. Ne asti ei ainakaan vielä päästä. Näin sieltä Topa lähtee viemään korroa kuitenkin välissä ja ottaa hyvän demon Topa siitä veikkelistä. Siellä on Rexer maalin sisällä ja hakee torjuntaa vielä sieltä maalin sisältä. Hakee vauhtia, että pysyy vauhti yllä. Pääsi sylkemään sitä ylärimaa kautta ulos, mutta näin mennään jo toisessa päädyssä. Korro nostaa yli, mutta Topa on hereillä ja Topa on juuri oikeassa paikassa. Veikkeli sinne laitaan. Seppo kuitenkin nostaa yläilmoihin. Korro tulee uudestaan keskelle. Tippuu ja Rexer tulee sieltä. Nuori mies nostaa yläkulmaa. Sieltä Korrota erittäin hyvä droppi. Aivan mahtava paikka ja hyvin lukee Rexer tämän. Piti jo viime erässä sanoa sitä, että miten ihaltavia infield-syöttöjä pääkaupunkiseutu laittaa. Vaikka pohjoissa ainoa maali tuli vastaavan tyyppisestä, mutta pääkaupunkiseudun niitä tulee koko ajan niitä infield-syöttöjä. Koko ajan pikku syöttöjä, kun voisi vetää turhan vedon, mutta kun se laittaa kaverille, niin yhtäkkiä aukeakin puolustus. Nyt laitetaan syöttö toiselta puolelta, mutta veto ei ottaa. Joo, ja tossakin Seppo sitä vähän näki, että syöttö oli jo lähössä, mutta Seppo ei halunnut hyppää, pisti vaan jarrut kiinni ja mietti, että menenkö vai enkö, ja menen nyt kuitenkin, ja sitten ei saanut enää semmoista voimakasta vetoa aikaiseksi. Tuommoista aggressiivisuutta nyt alkaisi jo toivomaan ja kaipaamaan. Siinä oli tyhjä ja se oli Pohjois-Savolle tosi tärkeet, että Korro ei saanut siitä sitä maalia, koska nyt ollaan vielä pelissä mukana, vaikka on kuitenkin enemmän veto itse asiassa Pohjois-Savo tässä matsissa. Se on pieniä merkkejä, mutta nyt vaan tarvittaisiin laukausten laatu on ollut paljon parempi vaan kuin näillä pääkauppiseutulaisilla. Pastori laittaa pitkää päätyy, Korro on siellä välissä, siellä on myös joku muukin, oliko siellä Rexer vai Veikkeli sitten myös apuna torjuta hommissa. Pastori ohittaa ensimmäisen ja näin tulee Topa vauhilla, mutta siellä on Rexer laittaa laitaan, siellä on Korro valmiina, mutta Seppo nostaa ja nostaa melkein häkkiä, se on ylärima, se on lähellä, että se uppoaa sinne sisään. Seuraavaksi Korro kuitenkin laittaa palloa yläilmaan ja Veikkeli lähtee siitä jatkamaan ja laittaa palloa sinne oikeaan etukulmaan. Seppo on kuitenkin välissä, Rexer. Vaikea on torjunta, mutta saa pidettyä pallo ilmassa ja hidastaa peliä sen verran, että kaveri tehtiin hakea omat boostit. Topa kuitenkin vie niitä pois samaa tahtia, kun niitä hakee sitten pääkaupunkiseudun pelaajat. Pastorin ottaa eteenpäin. Topalla vaikea nousu. Ottiko jopa pientä bumppia tuossa matkan varrella. Ei saanut oikein hyvää nostoa siitä. Topa, oi mikä syöttö! Oi, me on kyllä lähellä, mutta Veikkeli on välissä. Ja Veikkeli purkaa vielä tämän ja Rexer on tulossa laidasta. Feikkaa tämän Pastori. Ottaa kosketuksen. Seppo laittaa sitten seuraavana painetta päätyyn. Ja Seppo. Sinne se uppoaa! On se kaunista se Pohjois-Savon hyökkäyskin. Pari kertaa tässä matsissa on väläytelty ja nyt Seppo näyttää sitä yksilötaitoa ja jallittaa viimeisen pakin. Erittäin hienoa. Ei ehtinyt Veikkeli tuohon väliin. En tiedä, antako tiimeläiset info, että yritä vaan itse, että älä syötä enää. Veikkeli ehtinyt, mutta nyt Veikkeli haluaa paikata ja paikkaakin tämän ja heti tulee vastaiskumaalia. Pääkaupunkiseutu siirtyy uudestaan johtoon. Aloituksesta Veikkeli lukee taas tämän ja riidaa hyvin Sebon purun. Siinä ei Topa voi tehdä yhtään mitään. Veikkeli on todella
todella inhottava pelata vastaan, koska hän yrittää aina lukea sitä, mitä vastustaja tekee, ja siinä se palkittiin, oli juuri oikeassa paikassa. Ei ottanut palloa itse, vaan antoi vastustaja ottaa ja tehdä voimaa siihen, että hän saa kova blokki. Pastori hakee pientä pinchin poikasta, ja nyt jää sitten runnoa pallon tuonne pääkaupunkiseudun päätyyn, mutta Seppo on pallon kanssa hallussa, ja se, korro käy sieltä sitten tylyttämässä kaverin, että alta pois, täältä tullaan. Nyt hakee jo kahdella kaverilla sitten purkupalloa. Seppo on kuitenkin laidassa valmiina, minne se tuleekin. Korro haastaa. Pastori on seuraavana lukemassa veikkeliä. Seppo demottaa seuraava. Nyt on tyhjää tilaa kentällä ja Pastori haastaa laidasta ja keskelle tulee ja topa ei pääse. Rekserehtii väliin ja Seppo vielä yrittää ilman boosteja syöttää keskelle. Nyt Pastori tyhjät boostit veikkeli ja laittaa takaisin laitaan. Hyvä purkupallo tuossa puolustushommissa, vaikka topa sinne kuitenkin ennättää vielä väliin. Rekser sitten seuraavana. Seppo korottaa rauhassa, antaa sieltä kaverin. Tulee vaan, haasta vaan. Ja se Pastorikin ajetaan kylmäksi. Korro kulmassa, laittaa kohti keskustaa, Pastorilta yksi kosketus, tuleeko toinen, antaa pallon valua ohi, Rekseri luki siinä vähän tuota, että mihin se kattaa kimmota, ja topa ottaa pois, ja nyt on tilaa, ja Seppo! Seppo laittaa pelin 2-2, topa demottaa laidasta, tikkaa Korron siitä pikkukisuseinän kautta, ja pakko yrittää jotain, mutta se ei riitä, sieltä tulee Seppo ja näin, nyt on jo mitä hemmettiä, siellä on 11 laukausta jo Pohjois-Savolla, mutta nyt alkaa uppoa, viimeinen minuutti. Kääntänyt pelin kelkan kyllä nyt itselleen, mutta siellä on vaarallinen tilanne, topa ei saa palloa, mutta ei saa Rexerkaan maaliikoon, ei niin millään, Seppolla oli vähän vaikea näköinen laukaus tosiaan siinä, mutta sai sen kuitenkin maaliin ja se on tärkeintä ja topa, Pastore nyt haetaan niitä syöttejä, Korro purkaa ja sieltä veikkeli pääsee ottaa paineen hetkeksi pois ja Seppo. Nyt Seppokin on todella ovella pelaaja, tykkää hänen pelityylistään ja voi tehdä aivan yllättävän kisutukseen, milloin hyvänsä. Mikkeli hakee katosta vähän vauhtia, kun Rexi laittaa palloa Korrolle ja Korro vastaan Seppo. Seppo voittaa tästä hyvän haaston Rexeri ja otetaan sitten seuraavana kiinni. Korro kuitenkin laidassa valmiina, syöttääkö taaksepäin. Hakee keskustasta kaveria ja komea. Sieltä haistetaan veikkelin kanssa. Menikö jopa pintsinä vai menikö suoraan veikkelistä? Katsotaanpa tässä Korro vie pallo eteenpäin. Ja ihan pikku pintsi sieltä tulee. Se ei ole hirveän iso, mutta se riittää. Ja jälleen kerran 12 sekuntia on peliaikaa ja pääkaupunkiseutu siirtyy taas johtoon viime minuutin maalilla. Ja nyt lähtee topa ja nyt aletaan elää niitä viimeisiä tärkeitä hetkiä saada jatkoaika ja Pastori! Siinä menee pari sekuntia ja peli on taas tasan. Topalta mielenkiintoinen mekaaninen suoritus. Mitä siinä tapahtuu? Wavedashääköhän se syötön siitä vielä Pastorille. Kaunis syöttö, todella erikoinen. Nyt se vetotarkkuus oli kohdallaan. Kova boomer ja saatiin huikea loppu. Nytkö Pohjois-Savo saisi sen yhden erään vai onko Rexer? Onko Rexer eri mieltä? Pastori vaikea kulma nousussa. Topa kuitenkin nostaa. Viimeinen sekunti on käynnissä. Korro laitaa. Seppo lähtee sieltä hakemaan. Pastori mukana myöskin ja Rexer on siellä välissä. Ja Topa ottaako sieltä Rexeri? Antaa pallovalo maahan ja näin. Kolmas erä ja jatkoaika. 3-3. Ottaako Pohjois-Savo sen yhden? Ottakaa nyt edes se yksi piste, niin meikäläisen ei tarvitse tästä kävellä häpeissään pois selostamakopista. Ja antaa vuoro jolleen toiselle, koska jos arvaukset menee taas pieleen. No niin ne vaan menee. Korro laittaa Rexeri syötä sitä kovan niitin. Sieltä Rexeri laittaa laitaa, tippuu keskelle. Ja Korro, vaikka siellä Seppo haistaa tuon, on oikein sijoittunut. Mutta liian kova on laukaus. Ja ole hyvä Inter, meikäläinen poistuu tästä nyt sitten jonne. Kiitos Panda selostuksesta ja seurasta. Ei saanut Pohjois-Savo kyllä millään sitä palkkiota, jonka olisi ansainnut tässä matsissa tai tässä sarjassa. Kyllä yksi ottelu olisi ollut heille suotavaa, mutta ei. Ei vaan, kun pääkaupunkiseutu on niin kova ratkaisu hetkillä. Aina sieltä nousi joku esiin. Veikkeli teki yhden johtomaali, jonka sitten vielä tässä matsissa kuitenkin Pastori pystyi tasoittamaan ja neutraloimaan, mutta sieltä sitten Korro pelaa tänään ja hirmuinen veto, pari loistavaa vetoa ja siinä ei voi muuta kuin puolustus toivoa, että se veto tulisi kohden ja kun se ei tule kohden, niin siihen ei vaan ehdi väliin. 3-0 pääkaupunkiseudulle. Pohjois-Savo on kyllä erittäin vakaasti menossa playereihin, mutta
ei taida enää olla mahiksia välttämättä edes kakkospaikalle. Ne on ainakin aika pienet. Kolmas paikka on kyllä erittäin hyvin haarukassa, koska pelejä on vielä jäljellä. Pelejä on vielä Pohjois-Savalla Suur-Pohjanmaalta vastaan jäljellä. Pääkaupunkiseudulla Uusmaata vastaan, eli kyllä on kovia pelejä molemmilla. Pisteet ei ole mitenkään varmoja. Kyllä, me olimme itse väärässä. Me olimme väärässä. Pääkaupunkiseutu jyräs tämän sarjan, mutta jätetään kuitenkin tilaa sitten seuraavalle asiantuntijalle pienen tauon jälkeen, miten Reality tulee sitten tänne selostamme koppiin Interin kanssa. Kiitoksia meikäläisen osalta, mutta jatketaan tauon jälkeen, kun Suur-Pohjanmaa ja Pohjois-Suomi kohtaavat toisensa. Palataan piakkoin siis. Thank you.
Who have recently died have been returning to life and seeking human victims. Times it hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, I'm better with them without you. Oh, I'm on.
Mainiota illan jatkoa Vaakunaliigan ystävillä. Seuraavana ottelu Suurpohjanmaa Pohjois-Suomi, ja olipahan hieno toi viime sarja. Ilmeisesti meidän co-casteri Realitykin oli sitä katsomassa. Tervetuloa studioon. Kiitoksia erittäin paljon. Olin tosiaan chatin puolella katsomassa vähän, mitä siellä tapahtuu, ja näytti aika vakuuttavaa peliä olevan. Siellä tehtiin ihan näitä näköisiä maaleja, ja tosiaan nyt hyppään tänne selostamoon seuraamaan seuraavat kaksi peliä. Interin kanssa täällä istutaan ja kerrotaan teille, mitä kaikkea tapahtuu. Jos ei näyttö näy, niin ääni kuuluu ja kaikki toimii. Eiköhän ääni ainakin kuulu, ja näyttää, että hyvin on kuvaakin tullut ulos tässä viime aikoina. Viime matsi oli erinomaista pallonpyöritystä. Tosiaan siinähän pääkaupunkiseutu otti 3-0 voiton, vaikka maalit oli 10-7 vaan pääkaupunkiseudulle. Ei vieläkään pääse yli siitä, miten niin kuin tasainen se sarja oli ja miten julma lopputulos on, mutta tällaista tämä elämä on. Hyvin pelaaminen ei aina riitä, vaan pitää se viimeinenkin vaihde saada silmään. Muuten ei tule pisteitä, ja tänään kaksi joukkuetta, Suurpohjanmaa ja Pohjois-Suomi, ei ole ehkä tasollisesti yhtä laadukkaita, mutta itse asiassa panokset on kovemmat kuin viime matsissa. Reality, onko teikäläisellä, laitetaan tässä suoraan pallo sulle, mikäs sun ajatus on tämän matsin voittajasta? Oletko ehtinyt tutustua hirveästi jo joukkueisiin? Joukkueet on vähän alkaa olla silleen, että mä hiljalleen alan muistamaan, että kuka pelaa missäkin päin, mutta tästä en osaa niin tarkalleen vielä sanoa, mutta paranee joka pelin jälkeen. Mä haluan heittää tämmöisen vähän hatusta vedetyn, mutta mä halusin nähdä, että meidän Pohjois-Suomi voittaa tämän pelin. Tämä on kumminkin sellainen joukkue, missä toi etukirja on sama, mitä mun paikka kunnolla, niin tämähän tarkoittaa melkein sitä, että mä oon melkein Pohjois-Suomesta itsekin. Eli mä toivon, että tulee niinku tasainen peli, missä saadaan semmoinen hyvä ottelu niinku tuosta aikaisemmasta tasasta peliä, ja jos panokset on kovalla, niin sitten totta kai myöskin pelaajat on kovilla paineiden kanssa, ja se tarkoittaa vaan hyvää meille täällä selostamassa. Mutta mä sanon, että Pohjois-Suomi voittaa 2-1. No se tarkoittaa kyllä jännitystä, jos paineet on kohdalla pelaajilla niin kuin meilläkin. Ja anteeksi, että heitin sulle pienen miinan. En puhunut alkuspiikkeäni, mutta ehkä se on hyvä pistää pienille uusille selostajille näitä kokemuksia, että miten selvitään vaikeista tilanteista. Hyvinhän se tuntuu menevän, vaikka en itseäänikään miksikään konkariksi voi kyllä kehua. Se tilannehan on siis se, että jos Suur-Pohjanmaa voittaa 3-0, he on varmistanut pudotuspelipaikkansa, ja se tarkoittaa, että Uusimaa B, Pirkanmaa B tai Pohjois-Suomi ei voi sinne enää yltää millään tavalla, paitsi Pirkanmaa B:llä muuten on ihan pieni mahdollisuus, ei olekaan, he on pelannut Suur-Pohjanmaata vastaan, eli heilläkään ei ole enää mahdollisuutta sinne päästä. Mutta mikä hyvänsä muu tulos jättää vielä juttuja auki, ja Uusimaa B varsinkin toivoo, että Suur-Pohjanmaa ei saisi sitä 3-0, koska silloin heillä on mahikset mennä ohi omalla 3-0 voitolla. Ja Pohjois-Suomi, jos ottaa 2-3-0, he voi nousta myös pudotuspeleihin. Pirkanmaa B, joka ei pelaa tänään, on myös vastaavanlainen tilanne. Eli tässä on 4 joukkoja, jotka taistelee vikasmatsista, ja toivotaan, että Pohjois-Suomi onnistuisi ottaa se yhden pisteen. He on ollut Keski-Suomen tavoin todella ailahteleva joukkue, eli he on välillä ollut todella hyviä, mutta he on ollut myös välillä todella huonoja. Eli mitä hyvänsä voidaan nähdä heidän otteista tänäänkin. Tämä on tämmöinen mielenkiintoinen matchup loppuunsa. Mulle tuli ihan mieleen toi RLCS, jos sitä porukka on kattonut tuossa viimeisen parin päivän ajan. Siellä oli just vastaan, oliko itse asiassa eilen tuossa sama tilanne, että Cloud9 ei niin kuin päässyt jatkoon, jos oliko Birds vai kuka siellä oli, kuka jos voitti sen. Heti, oota, mulla menee joukkoja sekaisin. Mitkä joukkoja siellä on? Mutta oli kumminkin samaan tilanne, että Cloud9 ei päässyt jatkoon, jos siellä toinen tiimi voitti, ja tämähän se tapahtui siellä samalla tavalla, eli tässä nyt vähän paineita muillakin, että kaikki mut katsoo, että jos Pohjanmaa voittaa 3-0, jos se näin menee, niin sitten siellä ei muilla oikein chanceja enää riitä, eli siellä on näytön takana sormet ristissä. Kyllä. Kyllä näin on, jos oli Birds and the Bees, joka voitti viimeisen ottelun, se tiputti todella shokeeravasti Cloud9, ja myös G2 joutui siellä
näihin tippumiskarsintoihin, ja sitten no vastaavasti Euroopassa molempien suomalaisten joukkueet joutui tippumiskarsintoihin, eli Complexity ja TSM, vaikka mä voisin jauhaa RLCS niin paljon kuin haluaisi, niin paljon kuin mahdollista, mutta ehkä on pakko nyt kuitenkin sanoa jotain vielä tästä Vaakunaliigasta. Eli Pohjois-Suomi taistelee viikata miestä vastaan, tarvitsee pisteitä, ja kyllä niin kuin henkilökohtaisesti symppaan, että he niitä pisteitä muutaman nappaisi, koska se ottaisi todella mielenkiintoisen syheröisiksi Group B:n pudotuspelipaikan. Mutta toisaalta Suur-Pohjanmaa viime vuonna pelasi Länsi-Suomi, viime kaudella siis, joka oli myös viime vuoden puolella, niin pelasi Länsi-Suomi nimellä, ja hän karsiutui aivan juuri ja juuri pudotuspeleistä, joten kyllä sois kyllä heillekin sitä menestystä, että ei tässä auta tunteiden antaa ottaa valtaa, pitää toivoa, että parempi pelikentällä voittaa. Tässä on kyllä, mä tykkään näistä erittäin paljon vielä näistä tilanteista, missä on hirveät paineet päällä pelaajilla, koska silloin nähdään mahdollisesti erilaisia pelaajia, mitä normaalisti nähtäisiin. Jos on pienempi periaatteessa paineinen ympäristö, niin pelaat pelaa luonnollisesti vähän eri tavalla. Riippuu, osa pelaa paremmin, osa pelaa huonommin. Eli siellä nähdään selkeitä eroja pelaajissa, että ketkä pärjää hyvin paineen alla, ketkä on kokenut sen paineen alla pelaamisen. Ja sitten niitä, ketkä tulee vähän niin uudempina, eli ei ole niin suurta paineenhallintakykyä, ja silloin sitten tulee myöskin virheitä. Mutta välillä näistä tilanteista nähdään myös semmoisia jännitys trillereitä, että mä toivon, että semmoinen tulee tänne jälleen kerran. Ja mä laitan tuon 2-1 tuolle Pohjois-Suomelle ihan sen takia, että mä veikkaan. Tää on todella kaukaa haettu, mutta mä haluaisin nähdä sellaisen tilanteen, missä Pohjanmaan pakka menee täysin sekaisin siitä, miten Pohjois-Suomi pelaa. Ja siitä ei määrittäisi jollain tapaa 2-1. Tää on vähän kaukaa haettu, mutta mä toivon, että tämmöinen tapahtuu. Se Pohjois-Suomen villi. Kaksi jätkää menee aina yhteen palloon. Hän toimi Suursavaa vastaan erittäin hyvin. Eli se voi sekoittaa joukkueen pakan, mutta niin kuin olen aina mainossa, että Gekko on konkari, hän osaa pelaa striimissä. Vielä sitä ei ole kyllä tällä kaudella ihan hirveästi sitä parasta Gekkoa nähty, vaikka onkin se pudotuspelipaikka hyvin haarukassa. Ja Pohjois-Suomella on tämä ihan villilännen taktiikka, että heillä on niin kuin jäät sulanut jo kauan sitten, ja he vaan menee palloon ja tekee hommia, ja ehkä se 3-0 voitto voisi vielä viedä heidät pidemmällekin. Et kiva nähdä kyllä, kumpi on tänään se määräävä tekijä. Siellä nähdään ehkä vähän myöskin, että kuka ottaa roolia, meneekö samassa henkilössä, ketkä ottaa sitä viime peleissäkin tai on ottanut, että onko siellä näille pidemmälle, kun periaatteessa mennään tällä kaudella, niin alkaako joukkueet hiljalleen rakentua tietynlaiseen pelityyliin ja sen ympärille, miten porukka menee, ja onko katsottu vähän demoja, että miten on pelattu ja miten sitten muokataan sitä pelaamista, ja vähän ehkä sulla on ehkä parempi silmä siihen, että millä tavalla porukka on aikaisemmin pelannut ja miten sitä muutetaan, mutta tämä voisi olla sellainen ehkä, mitä mä myöskin haluaisin nähdä, että pistetään sitä niin kuin tarkoitusta sinne demojen kattomiseen ja sitten mennään sitä kautta sinne peliin. Näköjään meillä on starttamassa meidän matsi. No, kyllä luulen, että kyllä sieltä saadaan Frozenilta sitä kovaa demopeliä. Hän kyllä tykkää mennä kovaa palloa ja siinä vastustajatkin saa välillä tuta. Ja kyllä tiedän, Gekon pelityyli on usein laittaa syöttöä ja heti hakea pakki pois, että eiköhän muutamia saada, mutta ei varmaan mitään demo-ilotulitusta kuitenkaan. Ja me lähdetään suoraan vauhtiin. Siellä on tosiaan Gekko, Lysenda, Mix and Dip ja Frozen, Jif ja Poppis, eli tässä meidän joukkueet. Suur-Pohjanmaa vastaan Pohjois-Suomi. Mennään ensimmäisen pelin näistä kolmesta. Ja nyt tulee Lysendalta kyllä paha virhe. Hyppää ja lähtee pyörimään, mutta ei saa yhtään momentumia eteenpäin. Ja siinä käy harmillinen virhe suoraan 30 sekunnissa. Joo, Poppis. Puhuttiin demoista. Mitä tekee Poppis? Se oli Poppiksen maali käytännössä. Jiffi sai löysän vedon maaliin kohden hyvin koko joukkue edustettuna. Ja Poppis jo pakotti Lysenda hyppäämään. Ja eihän siinä oikein olisi pitänyt saada täydellinen hyppy pallo eteen. Hyvä peli, ja heti saatiin sitä fyysistä peliä, vaikka se ei auto osunutkaan. Sinne tuli suoraan chattiin, että demo ja kysymysmerkki, ja siellähän niitä alkoi satelemaan suoraan. Lähdetään pelaamaan sitä aggressiivista peliä, mitä mä rakastan nähdä. Siinä lähdetään suoraan syöttämään Gekko. Vähän kärkkyy sen maalassa, mutta jos onkin mitään aikaan siitä, Poppis menee nurkkaan, Jiffi. Tulee taas demolla Lysenda, räjähtää ilmaa, on kuitenkin lakkamassa. Ei oo, miksen tip tulee kumminkin seivaamaan sen, mutta kimpoo takas maalle pallo suoraan, ja jälleen kerran lähdetään hakemaan sitä demoa sitä maalia ja sitä. Ja siitä hienosti vielä Pohjanmaa tuplaa, tai voiko sanoa hienosti, mutta tuplaa kuitenkin. Ja saadaan pientä hyökkäys Pohjois-Suomen päätyynkin, mutta vähän liikaa ehkä annetaan nyt aikaa suorittaa. Jiffi pääsi purkaa, oli tehdä maali, sai syötön, Poppis vie pallon sisään. Nyt koko Suur-Pohjanmaa vaan odotteli ja katteli.
Sieltä lähdettiin, Poppis tuli aivan kentän toisesta päästä, lähti lentämään ja pistämään tommosen pienen chipin tohon kahden välistä. Ja Gekko jäi ehkä vähän jumisiin ylätolppaan ja backboardiin. Ei ehkä ihan päässyt laskeutumaan suoraan, mutta on vähän nyt säätämistä ollut tämä ensimmäinen minuutti kyllä. Ja katsotaan, jatkuuko tämä peli tällä tavalla loppuun asti vai onko näin niitä alkupaineita vaan millekä lähdetään sitten tuntumaan hakemaan, miksi lähtee sieltä nurkan kautta ottaa hyvin yhden ohi. Lysenda ottaa ojuuttaa tämän kosketuksen, mutta Jiffi kumminkin torjutaan pallon. Pallo menee keskelle, Gekko katsoo vähän mihinkä sen väliin menisi, Poppis tulee myöskin pallon kanssa, yhden ohi, nyt tulee vaarallinen pallo, Frozen koskettaa, mutta kiboo seinästä ja Poppis laittaa sen nurkkaan takaisin pallon. Ja Miksu lähtee nostaa hyökkäystä, ei siinä onnistunut, Surpohjelma on aloittanut peli huonosti niin kuin he on itse asiassa tällä kaudella tehnyt monta kertaa, mutta vielä ei ole mitään menetetty, nyt tarvitsee saada pelikuntaa, Miksu missaa pallon, nyt on kyllä vaikeen näköistä, voisiko joku noista pohjanmaalaisista osua joskus palloon, se vähän auttaisi tässä. Ei osu kukaan, ei osu Pohjois-Suomessa, ei osu Lyse, ei Poppis, Jiffi. Mikään 4 vai 6 wiffiä peräkkäin molemmilta joukkueilta. Nyt päästiin vähän hakemaan sitä pronssimitaliakin, mutta Jiffi suorittaa. Tässä on sitä kaunista katsottavaa, mitä halutaan nähdä. Tämä on sitä klassista, kun sanotaan rankedissa, että tiimikaverit ei oikein osu pallon, niin tältä se varmaan yleensä näyttää. Mutta tätä ei kyllä pitäisi tapahtua enää täällä tämmöisessä kisassa. Miksu lähtee taas kerran hakemaan sitä demoa ja sieltähän sitä ja demon kautta Gekko pistää sieltä Miksun syötöstä. Ja tää taitaa olla itseasiassa 3. demo, mutta tällä kertaa on vaan Suur-Pohjanmaan puolta. Eli Suur-Pohjanmaa alkaa vähän peilaamaan tuo demopeli ja tuohon Pohjois-Suomen pelityyliä vastaan. No näin sitä palloa osutaan ja myös osutaan vastustaja autoa, joka on paljon vaikeampaa. Kyllä se tiedetään, että nämä kaverit osaa pelata. Siellä on todella korkeat Grand Champ-pelaajaa kyllä. Suur-Pohjanmaan leirissä, että kyllä heillä on kyky pelata, kun saa nyt vaan sen tärinän pois käsistä, tai mikä lienee, onko varmuppi jäänyt ottamatta, mutta Poppis laittaa vaikeasta kulmasta. Miten tämä avautuukin, näin tämä puolustus. Siellä oli Lysenda haasto väärin, Mixendip oli myöhässä ja Poppis. Ei siinä ole Gekolla vaikeaa, kun 2 joukkuekaveria on myöhässä ja vippaa pallon, niin se on 3. miehelle hankala tilanne. Se menee vaan suoraan sinne maaliin. Siinä ei paljon odoteta, sillä tähän vaan semmoinen nopea 180 U-käännös ja ihan laillisesti vielä. Ja sinnehän sitten menee 4-1 ja nyt tulee Miksu hyvällä feikillä, ottaa toisen flikki ja laittaa kaateen 4. Nyt löytää Miksu vähän tämmöistä 1-1 touchiakin tähän palloon. Siitä kiertään taas tämmöinen U-käännös. Tulee tosi hyvä bounce kyllä Miksu tuohon tilanteeseen. Hieno feikki Miksiltä. Kyllä tässä selkeästi Suur-Pohjanmaan peli vaatii sen, että Miksu osuu palloon. Kun Miksu osuukin siihen palloon, niin tulee todella hienoja asioita ja puolivälissä vasta peliä ollaan ja kuusi maali jo tehty ja pistääkö Lyse sieltä wave dashia, ei ehi. Poppis on pelannut tosi hyvää erää, mutta Miksu, Gekko sieltä tulee. Nyt Miksun ei tarvitse osu toista kertaa, jättää fiksusti, siinä oli kompsit kohdallaan. Gekko sanoo, että jätä, minä hoida ja hän hoitaa. Nyt alkaa löytää Suur-Pohjanmaa vähän tuota touchia tuohon palloon, me tässä otetaan 3-4, oli tosiaan Suur-Pohjanmaa äsken 1-3 häviöllä ja suoraan 3-4 tästä palataan ja voi olla, että siellä on ollut vahingossa ohjaimen tärinä päällä, mutta asetuksista onkin löydetty oikea kohtaalla, että offle tämä ja lähdet pelaamaan sen jälkeen. Nyt tulee Gekko taas kerran Poppista vastaan. Meneekö se itse maaliin? Kyllähän se menee. Siinä räjähti kaveri taas kerran naamaa, ettei ne nähnyt mihinkä suuntaan pallo menee, mutta Gekko laittaa 4-4. Oliko se jo 4. demo tässä, joka on kuitenkin tässä vaiheessa aika paljon, vaikka se vähän turha demo olikin, mutta nyt kyllä paukkuu. Nyt kun päivitteli 30 sekuntia sitten, tulee paljon maaleja, niin maalitahti sen kun tiivistyy ja Pohjois-Suomi myös kyllä tällä alulla kaivannut pisteitä. Nyt he joutuu keräämään itsensä uudestaan, kun Suur-Pohjanmaa pelottavan kova koneisto on päässyt käyntiin. Nyt lähtee Frozenin hyökkäys päähän, Jiffi tulee myöskin vastaan. Frozen itse lähtee hyökkäys päähän, kun puolustus päähän ja Gekko pistää 5-4 ja nyt on löytynyt Gekko kyllä touchia palloa. Äijä tulee taas kerran jostain sieltä tyhjästä, mitä Frozen ei huomaa. Frozen tulee ottaa itse 15, Poppis kerkeää melkein väliin, mutta menee vähän palasta ohja. Aika helpon näköisesti menee kyllä tää sisään. Miksulta kyllä hieno 50. Tuli sieltä seinältä ottaa maali eteen 50. Et se oli hyvä mekaaninen suoritus. Ei se vaikealta näyttänyt, mutta se oli kyllä tosi tärkeä 50-50. Sitä Frozen olisi saanut muuten helpon torjunnan. Ja sieltä pääsee lakasemaan pallon sisään. Sitten Gekko, kun se oli, joka sen sitten sinne pisti. Ja muuten 4. maali tähän matsiin. Et nyt lähdetään tällä yhden matsin maaliennätystäkin jo haetaan. Nyt laisko 1-4 muuten? 5-4 mennyt peliä. Nyt Pohjois-Suomi pikkasen tarvitsisi keräällä itteensä. Just puhuit tuossa ennen peli alkua, että Gekko on tää pelaaja, kuka on pelannut hyvin ja pärjää tuossa paineen alla ja äijä ottanut suoraan 4 maalia ja sieltä löytyy vaarallista tilannetta vielä perään.
Kekko siellä seinällä haastaa palloa, Poppis tulee kovaa vauhtia päälle, Froseni kääntyy siihen palloon, lähtee hakemaan syöttöä, mutta ei sitä oikein saa. Jiffi kummin kerkeä pallo ottaa pienen kosketuksen alas, Kekko lähtee lentämään, ottaa vähän kokeilee vähän, että missä kunnossa palloa laitetaan, mutta Miksu ei juuan pallon ohi. Taas kerran lähtee Froseni tällä kertaa, Miksu yrittää lähteä hakemaan 50 ja Jiffi tulee kumminkin väliin. Pallo Lysendalla siellä nurkassa ja nyt taas mennään vaarallisella alueella, mutta Kekko kumminkin tulee purkamaan. Froseni osuu, mutta menee omaan päähän ja nyt on vaarallista. Miksu lentää sieltä ja ohi, kun osuu ylärimaan vielä. Ja sieltä Poppis purkaa. Kauniita yrityksiä. On tullut kyllä molemmissa päissä. On tullut hirveitä virheitä, mutta on tullut kyllä hienoja yrityksiä. Ja siinä on tosi hyvä tuplatap-haku. Ei mennyt tällä kertaa. Nyt on Miksu on ollut hyvässä vireessä ja sieltä se tupla pelastaa Pohjois-Suomen just ja just. Ja nyt on vaikeeta, Poppis, ottaako Poppis vielä, saa hyvä boomerin, Lyse vaikee torjunta, kyllä Lyse hoitaa ja Kekko hävii 50-50, nyt tullaan vielä, mutta nyt puuttuu paine, purku ei ole mikään kovin hyvä jiiffi, ei ole se syöttökään hyvä, Kekko pääsee laittaa pallon seinälle, Poppis vielä pitää toivoa elossa, siellä pyörii, Prosen jo ilmassa kauan sitten, Miksu, tärkeä tatsi ja sulla Pohjanmaa. Siihen tiputetaan alas. Siinä ei tarvi pitää enää ollenkaan ilmassa. Äijät katsoa, että meillä on palloja. Laitetaan vaan, annetaan koskeen maata. Ja Suur-Pohjanmaa ottaa ensimmäisen peli. Ja Pohjois-Suomi vähän jo näytti siellä alussa, että tästäkin lähdetään peliä oikein kunnolla viemään. Oliko 3-1 vai 4-1 tilanteessa oltiin. Ja sitten Suur-Pohjanmaa löysi sen lasso ja saa sen hevosen kuria ja lähti sitten ratsastamaan kohti voittoa. Ja sinne sitten päädytään. Pohjois-Suomi ei ota sitä ensimmäistä vielä tästä. Katsotaan, miltä näyttää seuraavassa pelissä. Joo, ei tullut ensimmäistä pistettä ja Suur-Pohjanmaa otti yhden tärkeän pisteen. Sekin voi, tuo yksi pistekin voi riittää jo heidän pudotuspelipaikkaan, mutta ei kannata vielä mitään lyödä lukkoa. Pohjois-Suomi osoitti olevansa kykenevä pelaa tässä matsissa. He ei pelannut sitä throw-out-peliä, mitä heiltä on välillä nähty. No okei, ehkä he puolet pelistä vähän throw-askin, mutta puolet he teki maaleja oikein urakalla. Eli toivotaan, että nähdään se ensimmäisen puoliskon Pohjois-Suomi, joka pystyy tekemään niitä reppuja ja pistää. Teki todella viihdyttävän pelin tästä. Se pitää vielä sanoa tuosta Pohjois-Suomesta että, ja tästäkin joukkueesta, että on tämä kyllä jos vertaa viime sarjaa, niin kyllä huomaa, että touchit ei ole ollenkaan niin harkittuja ja ei ole ollenkaan niin laadukasta tämä peli. Tässä on vielä paljon varaa kiristää ruuvia, vaikka lähtökohtaisesti ihan nämä pelaajat on huomattavasti heikompi tasoisia kuin Pohjois-Savolla ja pääkaupunkiseudulla, mutta Grand Champ-tasollehan täältä on yltänyt lähes kaikki, eli ei kannata väheksyä, todella hyviä pelaajia on kyllä, jos sille päälle sattuvat. Joo, tuossa huomaa kyllä hyvin sen, että tämä tulee loistavasti esille, että vaikka pelaajat onkin korkeita tasoa, mutta jos tiimipelaaminen ei toimi, niin sitten aiku Lysenda menee todella läheltä, lähti Poppis räjättää Kekon saman tien pallomaali eessä. Tosiaan tossa, vaikka pelaajat on hyvä tasoisia, mutta jos tiimipelaaminen ei toimi, niin sitten mennään vaarallisella alueella, Kekko tulee, saako sinne, ai, Jiffi vielä pelastaa sen siitä. Ja suoraan vedetään painetta sinne Pohjois-Suomen päätyyn. Suur-Pohjanmaan kone on käynnissä. Pohjois-Suomi pääsee nyt vasta pois omasta päädystä ja se on nyt taas se tuplataktiikka. Siellä on kaksi jätkää hämmentävä soppa ja se toimii. Siellä on aivan sekaisin puolustaja. Kato siinä Poppis Frozeni molemmat ja uudestaan vielä tulee. Lysennä mietti, kumpi se oikein ottaa. Toinen ottaa Lysennä toinen pallo. Tämä on kyllä siis sellaista, että tätä ehkä Grand Champissa tehdään, mutta nämä on niitä platinatasoja, missäkä mennään. Mennään patinataktiikalla saada maaleja. Kyllä tässä sitten taas on pelaajat kattoo, että siellä tulee kaksi pelaajaa ihan päin seiniä lentää, eikä kumpikaan oikein mene siihen palloon, niin ei sitä oikein tiedä, että kuka se sitten ottaa. Todella hyvin pelaa tonkin tilanteen, tossa tulee Miksu ekana, vetää kohti maalia, Jiffi oikein saa torjuntaa siitä, ja Gekko pistää vaan helpon pikku tönäisyn sinne maaliin, ja yhteen tasaan. Minuutti pelattu. Tämä on hyvä soolosuoritus. Veto oli niin vaikea, että puolustaa ja ei vaan saanut kunnon torjuntaa. Sitten päästiin lakastaa tyhjää maaliin. Et sen raattaa riittää todella laadukkaan vedon, vaikka se ei menisikään maaliin. Täältä päästään suoraan tasoihin. Siellä Pohjois-Suomi yrittää hakea taas kerrasta johtoa, mutta sieltä sanotaan, että sori, ei tästä nyt oikein läpi anneta enempää mennä. Nyt tulee hyvä redirekti. Menikö itse suoraan maaliin? Ei mene, kun Frozeni kerkee väliin, mutta niin kerkee kyllä myös Miksu. Mutta kun jatkamassa sitä enää sen jälkeen. Lysenda syöttää Gekolle, Gekko laittaa takas keskelle, nyt tulee Miksu, nyt on tilaa ja ai millä kuviolla vedetään, puolustus uppuu aivan täysin maalilta ja 2-1.
nyt nähtiin sitä syöttöpeliä, mitä viime sarjassa nähtiin. Lysenda laittoi Gekkolle, Gekko laittoi Miksulle siellä oman puolivälin huonommalla puolella, ja sieltä kaukoveto, se sekoitti aivan täysi Pohjois-Suomen pakaan. Huomaa, mitä pienet syöttökuviot voi tehdä, niin kuin näennäisesti vähän vaarattomassakin paikassa. Siinä mennään niin kuin tasan samaa linjaa, siinä ei pallo oikein liiku hirveätä kulmaa pois. Siinä syötetään vaan kentä toiseen laitaan ja sieltä takaisin, ja siitä vedetään pelaaja yli, ja sieltä se sinne päästään. Jos siellä puolustus on mukana, niin mikä ettei vetää vaan sinne. Nyt tulee lisää, mutta hyvällä shotilla ohi. Melkein se ei vaan itsessä vielä. Mutta Miksu pääsee kumminkin tämänkin viimeistelemään. Ja mistä tämä tuli syötöstä? Miksen dipanto Lyselle? Lyse ei saanut maalia ihan sitä hienoa yritys vaikeasta paikasta, mutta se meni tolvan kautta puolustukselle todella vaikea, luettava ja syöttökuvio. Se, nyt jos saataisiin Pohjois-Suomeltakin vähän tällaista, niin kuka ties sieltä. Tulisi vielä tasotusta, mutta huomaa, että Gekko ja Miksuhan on pelannut paljon yhdessä viime kaudesta alkaen. Tai jos ei paljon, niin ainakin viime kaudella pelasi yhdessä, niin kyllä heillä on sellaista kemiaa, mikä voidaan saada käyttöön. Ja sieltä saadaan muuten lisää ja Lyse ottaa pois Brousenin. Ai. Gekkohan siellä jälleen kerran viime pelissä veti 4 kappaletta maalia. Ja nyt mennään 2 maassa, kun on 2 minuuttia pelattu. Ja todella nätillä maalilla, itse todella nätillä vedolla, vetää sinne ylänurkkaan. Näkee, että siellä on tyhjää tilaa ja sijoittaa se aivan loistavasti. Ja 2 minuuttia pelattu, 5 maalia tehty. Pohjois-Suomen päässyt ottamaan 2 kappaletta shotteja, mistä on mennyt toinen vasta maaliin. Ja nyt on Pohjois-Suomi kyllä, Suur-Pohjanmaa vaarallisessa vireessä. Ai sentään, puolustus hajoo kyllä Pohjois-Suomen ihan täysin, mutta vielä he selviää. Nyt on kyllä nähty sitä huonompaa Pohjois-Suomea tässä viime pelin puolen välin jälkeen. Ja lisää on tullut. Nyt näyttää kyllä Suur-Pohjanmaa siltä, mitä on osattu toivoa heidän peliltä. Eli he on todella dominoivia ja Gekko vähän ohi maali. Gekko teki muuten viime sarjassa ensimmäisen maalin. Se oli neljäs pelisarja, eli mikä se nyt on 12 ottelu näin pikamatikalla. Sai ensimmäisen maalinsa ja nyt on sitten tehnyt niitä 6 tähän pariin matsiin. Siinä saa hyvin statseja positiivisille, että jos ei muissa peleissä onnistu, niin jos tulee tämmönen matsi vastaan, niin mikä ettei farmata vähän niitä pisteitä sieltä. Nyt tulee hyvä syöttö keskellä. Oi kun Jiffi kerkee just väliin. Siellä todella hyvin hakee syöttöä ja Lysenda on valmiina, mutta niin on myös Jiffi. Nyt tulee Frosinen yhtään boosti jälleen. Taas mennään kahdestaan siihen palloon. Mutta niin on myös tyhjä. Tiha Poppis kumminkin kerkee sen väliin. Ja ai. Nyt mennään pallo. Oi kyllä joka suunnasta. Siinä mennään vaarallisella alueella. Ja samalla alueella on kyllä vieläkin Frosinen, missä on pallon Gekko, missä on myös Jiffi. Hän leijuu ilmassa. Lysenda osuu sen pallon kumminkin tällä kertaa. Poppis vetää Lysennän kautta, pallo edelleen nurkassa, pallo on näitä maaliin, tulee taas kerran, Frosin tulee Lysendalla ilmanen veto, ohi, Frosin kerki kumminkin vielä, ja jatkuva paine on päällä, Gekko, ja Miksuhan sinne viimeistelee, paine tulee varmaan 30 sekunnin verran, mutta sieltä kumminkin löydetään se verkko vihdoin viimein, Miksu laittaa 5 yhteen. Vedot on 16-2, ja sen näköistä peliä tää on ollutkin. Poppiksen pingikin pyörii vähän yli satasessa. En tiedä, onko se häirinnyt nyt te asiaa, mutta kyllä nyt on vaan yksi joukkue nyt. Se on Suur-Pohjanmaa. Siellä jotenkin yrittää sinnitellä Pohjois-Suomi. Torjuntoi on kerännyt paljon, mutta tulee niitä tuplia, tulee niitä ongelmia. Ja sieltä saatiin nyt laadukas purku. Ja Poppisko yksin kärryä tai joukkueelle vielä yhden maalin? Ei. Frozenillakin on todella vaikeaa ollut tässä pelissä. Paljon viffejä. Hän on kuitenkin lähtökohtaisesti se pelaaja, joka voi sytyttää tämän joukkueen hyvillä yksilösuorituksilla, mutta niitä ei ole tässä matsissa nähty. Poppi, tämä on ollut pelkkää Suur-Pohjanmaan pyöritys kyllä tämä peli kieltämättä. Me ollaan 4 minuuttia pelattu minuuttia enää jäljellä ja tosiaan toi vetojen määrä kertoo kyllä aika laajan perin tarinan. Ja taas kerran tyhjä tilaa, eli senhän sinne laittaa, ottaa ensimmäisen maassa tähän peliin ja pääsee itsekin sinne tauluille. Ja nyt on taas puolustus aivan hajalla, siellä on 4-3 äijää. Siellä vetämässä hyökkäystä ja sinne joku vielä lentää pallon ohi nätisti vielä pikku ilmalennolla. Ja ei tässä kyllä armoa kyllä anneta yhtään Pohjois-Suomelle tällä hetkellä. Kyllä maalieroakin kannattaa kasvattaa, jos mahdollisuus siihen on. Ei kannata antaa hirveästi löysää. Jos mä olisin Pohjois-Suomen komsseissa, niin mä sanoisin nyt, että rauha. Nyt sit safe rotaatio ensi peliin. Nyt on todettu, että tää ei toimi. Nyt ei mennä, ei tuplata palloihin ja vaikka koolataan vaikka joka pallo, eli aina kun otetaan pallo, niin sanotaan otan. Se auttaa yllättävän pitkälle, varsinkin jos rotaatio menee näin sekavaksi. He ovat kuitenkin todella kykeneviä pelaajia, jos he vaan saa sen rotaatio pyörimään. 20 sekuntia kellossa ja tästä ei oikein pitkälle mennä. Ja tosiaan tuosta rotaatiosta, niin se olisi kyllä tosi tärkeää tähän tilanteeseen, että
saatais vähän sitä rotaatiohallintaa, ja siitä kun tulee yksi ei, että se tulee kun Kekko kerkeää vielä kumminkin väliin. Jos sieltä onnistuisi Pohjois-Suomi ottamaan sen yhden erävoiton, eli seuraavan matsin, niin se kyllä muuttaisi vielä jonkun verran tilannetta. Ja olisi kyllä todella hienoa nähdä, että Pohjois-Suomi pääsee, mutta Suur-Pohjanmaa tulee todella vakuuttavalla kakkospelillä. Todella, todella vahvalla otteella pistää 2-0 itse tässä sarjassa. Ei voi oikeastaan muuta sanoa kuin vakuuttavaa peliä, sanottomaksi vetää. On näitä nähty kuitenkin. Jos joku muistaa Havu vastaan kasuaali ESM-matsit, vaikka puhuttiinkin vähän eri tason pelaajista kuin mitä nyt on kehissä, niin siellähän päättyi 7-1 toinen matsi ja suunnilleen tuomittiin, että kasuaali ei tule voittaa tätä sarjaa, he voitti sen 2-3. Eli tässä vaiheessa nyt ei pelata best of fitossa, vaan pelataan 3 matsia, mutta voi, Pohjois-Suomi voi aivan hyvin nousta ja ottaa vielä erävoiton, mutta ei semmoisella pelillä, mitä äsken nähtiin. Ja nyt täytyy olla kyllä iloinen Suur-Pohjanmaan puolesta, koska on kiva nähdä, kun heillä toimii peli. He on hakenut sitä peliä ja he ei ole ihan löytänyt, mutta nyt se on löytynyt ja tällä itseluottamuksella voi voittaa melkein kenet vaan. Ehdottomasti jos katsoo Suur-Pohjanmaan peliä, niin se on rakenteellista, se on harkittua, se näyttää harkitulta rakenteelliselta, sanotaan näin päin. Eli siellä tähän syöttökuvioita syötään kaverille, vedetään niitä maaleja, vedetään yksilösuorituksia ja vakuuttavaa kyllä on tämä asenne. Ja katsotaan, päästäkö toiseen peliin, itse asiassa meidän viimeisen pelin tässä sarjassa vielä. Frosenitz lähtee suoraan hakemaan vetoyritystä Lysenkupin kerkeen väliin. Frosenitz lähtee hakemaan suoraan sitä avausmaalia, 10 sekuntia pelattu, mutta nyt tulee Kiekko Syötäläisellä Miksu valmiina. Ai, melkein laittaa suoraan sinne, mutta Poppis tulee väliin, kerkeen vielä Frozen nyt kyllä pääsee hyvin. Frozenin pallon väliin, siellä on vaarallinen ensimmäinen maali tulossa. Hiffi pienellä boostilla lähtee hakemaan jotain avausta, mutta mitään ei kumminkaan löydy. Poppis tiputtaa pienen maahan. Vähän katsotaan sen kaverin kanssa, pinchata maali eteen ja ei kai siitä nyt maalia synny. Miksu valmiina ja niin myös puolustus. Sillä vähän taas pyöritään maali edessä, mutta jos palloimme maaliin, niin siinä mitä hätää. Hyvä heräämis kuitenkin Pohjois-Suomessa. Sai pari vaarallista paikkaa, mutta kyllä Kekkokin laittoi hienon syötön ja nyt haetaan se demo ja Miksu ei ehdi palloa, Poppis purkaa. Ja siitä hyvin levittää siitä Kekolle pallo. Vähän vaikeeta, nyt tarvitsee airdrible, nyt tarvitsee jotain hyvää suoritusta. Kekko ei suorita ja Poppis rankaisee alanurkkaa. Kekko luotti taitoihinsa, mutta tällä kertaa pelkkä luotto ei riittänyt. Hyvin pääsee Poppis avaamaan, löytää sen chanssin lähteä sinne, lähtee vähän puskemaan ja kärkkymään sitä etukenttää ja katsoa, että jos siitä nyt Kekko ei osu, niin mä menen tuohon väliin ja sinnehän sitä sitten mentiinkin. Ja Pohjois-Suomi saa ensimmäisen maalinsa, mikä tämä ensimmäinen maali tulee olemaan varmaan maan koko matsin tärkein peli, koska jos tästä saadaan ekstra motivaatiota mennä tekemään niitä lisää, niin se on pelkkää positiivista vaan Pohjois-Suomelle. Laitan pientä. Tosi hyvä tämän pelin kannalta toi eka maali, mutta nyt tuleeko heti tasoitus, tuleehan se. Kyllä ei Suur-Pohjanmaa paljon jäänyt laakereille lepäämään viime matsissakaan. Kun tuli yksi maali, niin he rankasee heti ja pikku tökkäsyllä ja siellä on vaan Frozeni liian syvällä. Olisi pitää vähän olla kärsivällisyyttä ja sieltä ylitetään vähän sekavalla hyökkäyksellä, mutta se toimii. Tämä on selostajan karmaa, kun pitää mennä sanomaan. Tämä on nähty nimittäin viimeisessä kahdessa pelissä prikulleen sama, että Pohjois-Suomi ottaa yhden maalin ja siellä tulee sen jälkeen meidän Suur-Pohjanmaamme ottamaan suoraan vielä, kun ne päästä uuden maaliin. Nyt tulee Jiffi, demo Kekonen, ohi mikä shotti tulee, mutta Lysenne kumminkin kerkee sinne väliin. Ja nyt jos mennään kahdestaan siihen palloon, Frozeni pääsee katkaisemaan tämän Lysenne puolustuksessa. Frozeni taas kerran katkaisee keskelle ja Poppis hakee palloa. Ai sinne tippuu, oi osu suoraan nurkkaan, mutta Jiffis ei ihan osu sen pallo, osuu vähän hankalasti. Ja Kekko lähtee suoraan hyökkäämään, mutta Jiffi kumminkin kerkee puolustukseen asti ja nyt käydään tosi lähellä maalia. Poppiksella on vauhti ollut päällä, 2 kertaa voitti puolustuksen, oli vielä hyviä laukauksia, mutta kun täpärästi ohi, niin ei tule palkkiota siitä, ei tule millään. Nyt katsotaan, lähteekö taas boomeri yrittää, se ei ole tarpeeksi kova, Lyse saa haltuun. Vähän pitkälle Poppis on peli päällä, ottaako tuplatäpi sieltä, saa syötön sinne, mutta nyt puuttuu tuki. Tuki pääsee täältä vasta palloa, Miksu, huono touchi, siellä on Jiffi, ei olekaan boostia, Hämä, saako pallo haltuun, ois saanut, siellä Hämäs hyvin puolustuksen pois, mutta ei auta. Poppis sieltä tulee, mutta tupla ei ihan osu, se olisi ollut todella hieno maali. Nyt Miksu. Kekko. Poppis toimii. Jas. Oho. Sieltä vie Miksulta. Kaveri siellä. Lähettiin. Kompsit kohdalla. Tiedän, että Kekko tykkää puhua ja todennäköisesti sanoi, että hän ottaa ja sieltä pistää pallo sisään. Et ei osannut selostaa ja lukea tuota, eikä osannut puolustus lukea ja 2-1.
Nyt oli kyllä mulla oikein pelikirja kiinni ja lukittu. En yhtään olettanut, että sieltä tuommoista lähdetään maalia vetämään. Se oli hyvällä kosketuksella näytti, mutta en kyllä yhtään osannut olettaa, että sieltä mennään suoraan maaliin siitä. Kolme äijää puolustuksella on samaa mieltä, ne katsoa vieressä, että ei kai tosta nyt vetoa tulee. Ja kyllähän sieltä tulee. Toinen lähdetään suoraan hakemaan poppis. Kumminkin kerkeä tähän väliin mennä vähän ohi pallosta. Kehkko tulee hyökkäämään, se on taas kerran kolme puolustuksessa. Miksu hakee nurkasta syöttöä ja Lysenda on valmiina. Ottaa pienin kosketuksen Frozenin maalilla. Ottaa vähän flippiä ja nyt tulee taas pallo maali eteen. Nyt pallo kyllä kääntää sellaisen 80 suunnan, että sitä ei kyllä asunut puolustaja ottaa ollenkaan. Siellä on vanha konkari, kova pelaaja Kekko ottaa niin ottaa ehkä kokemuksen voimalla niitä 50-50 voittoja ja voittaa täysin sen maali eteen ja Lysellä todella helppo viimeistely siinä ja Kekko ottaa seuraavankin pallon maali eteen ja Lyse on viimeistellä uudestaan. Täällä on tällä hetkellä pelaajat ihan täysin oikeassa kohdassa. Suurpohjanmaalla aina joku syöttämässä, aina joku katsomassa sitä mahdollisuutta, että jos tähän nyt tulee, niin sitten tänne laitetaan. Ja tämä on kyllä semmoinen asia, mikä ollaan nähty muutamaakin kerran uupuva, että ei oikein luoteta siihen, että sieltä tulee syöttöä ja sitten jäähän niihin chanceihin vähän niin kuin jumiin, että ei sitten uskaltakaan mennä. Mutta tämä kyllä toimii Suurpohjanmaalla aivan loistavasti, siellä aina joku tulossa ihan niin ihmeellisinkin palloihin ja pitkällä avauksella lähdetään menemään keskiviivalle Kekko. Hakee sitä pinchia, saa hyvän pinchin nurkkaan. Nyt ei taaskaan puolustusta ollenkaan poppis, kun kerkeä rotata ja Frozen räjähtää siellä Miksun toimesta tusinoiksi. Puolustaja taas kerran yrittää hakea jotain, mutta niin myös hakee Suurpohjanmaa. Poppis purkaa keskelle. No, tuki tosi hyvin joo Suurpohjanmaalla paikalla, vaikka kolmosmies on vähän liian syvällä, ei saada välttämättä pidettyä sitä painetta, mutta siellä ensimmäinen ja toinen on tosi nopeasti pallosta ja sillä hän saa sen ensimmäisen paineen ja laadukkaan paikan. Se Pohjois-Suomen vasta on riittänyt erittäin hyvin, mutta nyt Iiffi, nyt on vaikea veto Poppiksella ja voi voi, kun aina menee ohi, kun Poppis saa hyvän suorituksen, mutta se ei taaskaan ihan riitä, kun oli niin pahassa paikassa se pallo ja se menee maaliviivalta ulos ja Jiippi, nyt on hyvä syöttö, mutta Aiku Frozen on menossa väärään suuntaan. Siitä kun olisi sattunut kääntyä, niin olisi päässyt lätkäseen kovan vedo. Maali eteen, Kekko nyt on vaikeeta. Vaikeeta on koko. On kyllä hyökkäykselläkin vaikea. Tukailua sitä ja Poppis. Nyt se boomeri. Menisikö se maali? Ei. Onko se taas yli? Vai vai? Ei kyllä käy flaksi. Ei käy millään Poppis. Oliko se neljäs paikka, joka olisi voinut mennä maaliin? Ja ne on vielä ollut usein Poppiksen ihan itse luomia. Poppis kyllä todella hyvin toimii tässä tukirakenteena tässä hyökkäyksessä, avaa jatkuvasti mahdollisuuksia, mutta ei saa itse viimeisteltyä eikä saa kukaan muukaan, että siellä uppu siirrytty laivan täysin. Nyt on taas kerran yksi tilanne, mutta miksi kumminkin kerkee väliin. Poppis taas kerran haastaa 50 pallossa, Jiffi yrittää lentää sinne palloon, mutta ei kerkeä siihen enää. Ja Suurpohjanmaa laittaa tästäkin pelistä voitoja, ottaa 3-0 niin kuin veikkasi. Tämä mun veikkaus taas mennä aika pitkälle ohi, mutta Suurpohjanmaa löytää 3-0 ja aika dominoivaa peliä edelleen. Ja löytää sillä itselleen kyllä myös pudotuspelipaikan. Sen voi lähestulkoon sanoa varmaksi. Jos Pirkanmaa B voittaa molemmat matsit, he pääsee tasapisteisiin, mutta koska Suurpohjanmaa voitti keskinäisen, hetkonen, ei muuten voittanutkaan keskinäistä ottelua. Pirkanmaa B voitti sen keskinäisen paikan, eli eipä vielä julisteta tätä varmaksi. He tarvitsevat yhden pisteen, tai Pirkanmaa B:ltä yhden pisteen menetyksen, että he on varmasti pudotuspeleissä, mutta se on kyllä, näyttää kyllä todella todennäköiseltä, että he siellä on. Meidän se antaa jo taputukset ja kunniaa siitä, että meillä on pudotuspelipaikan saanut joukkue, mutta näköjään säästetään sitä näytä vielä vähän myöhemmälle, ei ihan vielä ruveta juhlistamaan tätä tilannetta. Mutta joo, itse asiassa hän on lähes kaikki jo varmoja, eli oikeastaan tämä viimeinen paikka on enää jaossa. Okei. Mites toi pelisarja ylipäätään, Inter, mitä mieltä oot? Jos katsoo noita shottimääriä, niin siellä on näköjään mennään aika vahvasti niin kuin tupla lukemilla. Yhteensä siellä tulee 36 vetoa Suurpohjanmaalta. Mitäs mieltä oot tästä? Ei huonosti. Kekko 8 maali, eli 36 vetoa ja onko se nyt sitten 14 maalia, eli ihan hyvä vetoprosentti, mutta ei se Pohjois-Suomikaan nyt ihan vedottaa jäänyt, että se on Poppiksella 14 vetoa, joka on enemmän kuin kellään muulla tässä sarjassa. Huomasi viimeisessä pelissä, että Poppis oli se kaveri, joka oli peli päällä, ja Pohjois-Suomi olisi aivan hyvin voinut ottaa se. Se oli Frozenillekin joku kaukoveto, joka oli mennä maaliin, mutta meni pikkasen yli maali. Se oli hyvä effortti se vikapeli ja ensimmäisen pelin alku, mutta se vähän samalla kuin tuolla Pohjois-Savollakin, niin hyvä effortti ei riitä, vaan 0 pistettä ja plakkariin 23 vetoa vastaan 36. Ihan hyvä suoritus ainakin vetomäärällisesti, mutta pisteitä on 0.
Se on kyllä tässä kohtaa, kun mennään näissä peleissä, niin tässä ei tosiaan riitä se, että yritys on hyvä, vaan pitää vaan simpelisti saada raasti niitä pisteitä, että se voi olla, että se auttaa saamaan vähän paremman mielen, että yritti kumminkin, mutta tämä meidän tulostaulukko ei anna armoa siinä, että kuinka kovaa yrittää, jos ei vaan voittoa tule. Mutta tästä pelistä me taidetaan siirtyä sitten hetken aikaa tauolle, ennen kuin meillä tulee meidän illan viimeinen ottelu. Ja siinä kannattaa muuten olla ehdottomasti kanavalla, koska sieltä tulee erittäin, jos ei taidollisesti ole maailman parhaat pelaajat, niin ainakin effortti on varmasti sitä luokkaa, että ei paremmasta väliin. Se on nimittäin Etelä-Karjala vastaan Pohjois-Karjala. Oho. Varmaan pohjoiskarjalaisena tiedät, että eteläkarjalaiselle ei varmaan hirveästi haluta hävitä missään. Ehdottomasti ei, että siellä ollaan kyllä ihan sotatantereella, kun tohon pelin päästään. Siinä tulee olemaan tosiaan, niin kuin sanoit, ei mikään mekaanisesti maailman vahvimme ja pelaajia ehkä ole, mutta siellä kyllä yritystä riittää ja varsinkin riippuen siitä, että kuinka hyvin nesteytettynä ollaan, että kuinka hyvin sitä palloa sitten osutaan, että tätä päästään näkemään. Teurastaja on ainakin sellainen pelaaja, jolla saattaa nesteytys olla kunnossa ja aggressio olla kunnossa nimensä mukaisesti. Ja Pohjois-Karjala muuten voi päästä vielä pudotuspeleihin, eli heillä on todella tärkeät pisteet hakusessa. Ja hehän oli viime vuonna myös pudotuspeleissä, eli heillä on yhteispeli on semmoinen, joka toimiessaan on kaatanut koviakin joukkueita. Joo, ja tosiaan kun pelattiin se yksi nopea, tai siis nämä pelaajat pelasivat sen pikku showmatchin, niin siellähän tosiaan Pohjois-Karjala voitti Etelä-Karjala, elleihän täysin väärin muuta. Eli siinä näytettiin vähän, että mitä on tarjolla, ja nyt lähdetään sitten hakemaan uudestaan. Joo, mutta eiköhän mennä tauolle, ja palaillaan tuossa hetken päästä taas kuvioihin. Nähdään kohta. Whatever you have here is unholy. It must be destroyed. Wait.
fear is unholy. It must be destroyed. Ja seuraavana sitten päivän kuumin kohtaaminen Etelä-Karjala, Pohjois-Karjala. Kumpi voittaa? Tänään on tullut selkeästi paljon pohjoiskarjalaisia chatin puolella. Olen nähnyt siellä subin subia ja ties mitä karsintoihin osallistuneita. Mutta täällä on ihan pelimiehetkin kehissä. Molemmilla ykkösjoukkue ja Pohjois-Karjalalla paljon panosta. Etelä-Karjalalla paljon menetettävää, ainakin henkisesti, vaikka pudotuspeleihin matka ei enää viekkää. Toivottavasti nähdään kuuma kohtaaminen, jos Etelä-Karjalakin pystyisi ottaa ne kauden ensimmäiset pisteensä. Ja miksei pystyisi, koska pelillisesti he on todella tasainen tiimi.
uskon, että nähdään tasainen matsi. Mitäs Pohjois-Karjalan vahvistus, Reality, kenen uskot tänään ottavan sen rooli? Onko se värikkäistä lausahduksista kuuluisa teurastaja esimerkiksi? No teurastajahan on tämmöinen hauska persoona, että teurastaja on värikäs niin puheissaan kuin pelikentälläkin. Teurastaja on nähty kyllä ottamassa jonkinlaista roolia ainakin peleissä. Tuntuu välillä, että teurastaja on tämä Pohjois-Karjalan isähahmo, mikä samaan aikaan vähän huutaa kurjaa niille lapsille pelikentällä ja samaan aikaan pistää jonkun verran maaleja. Ja kaikki pohjois-karjalaiset tietää, että mikä kappale täällä olisi soimassa, kun Power-pojat tulee tonne serverille. Täällä on tämä meidän Pohjois-Karjalan kansallislaulu melkein. Ei ole ihan maamme laulu kumminkaan, mutta Pohjois-Karjalasta Etelä-Karjala on siitä mielenkiintoinen matchup, että äijät tosiaan pelasivat toisiaan vastaan tuossa melkein kuukausi sitten taitaa olla aikaa. Äijät pelasivat semmoisen hauskan showmatchin ennen kauden alkua ja siellä tosiaan Pohjois-Karjala vei Etelä-Karjala, olisi ollut 3-1, ellen väärin muista. Ja tää tosiaan, tässä on monta muuttuvaa tekijää, mikä voi vaikuttaa, miten Pohjois-Karjala pelaa, eli kaikista tärkeimpänä on varmaan teurastajan nesteytys, että missä kunnossa sitä ollaan pelaamassa tällä kertaa. Se showmatsi oli muistaakseni best of 7, se päättyi 4-1, ja oliko siinä 4 jatkoaikaa? Eli se oli tosi tasainen matsi, vaikka se meni Pohjois-Karjalalle, ja jos sä pidät teurastaa jonkun sortin isähahmona, niin siinä tapauksessa varmaan Karnivora rauhallisena pelaajana on se äitihahmo, ja Gasior on sitten se nuori osuja, joka se poika, joka on sen ennakkoon se tyyppi, jolla on eniten teknistä osaamista ja pelikentällä pystyy tekemään niitä asioita, ja muut kaksi sitten tukee, minkä pystyy. Etelä-Karjalalla on sitten, ilmeisesti siellä on Drag Nonsense ja Eino kolmikko, joka on samalla tasolla, ei ihan GC-tasolla, mutta sillä lähellä. Kurmuttaja Subina ei ole ilmeisesti tänään kehissä. Nonsenselta on nähty paljon hyökkäyssuorituksia. Hän on tainnut tehdä eniten maaleen joukkueesta, ainakin hän on tehnyt näyttävimpiä suorituksia. Hän on ehkä se tyyppi, joka voi nousta esiin tekemään niitä ratkaisujuttuja. Ja Eino on semmoinen, voisi sanoa, köyhän miehen 1v1-pelaaja, eli hän yrittää kyllä paljon ovelia ratkaisuja. Se on sitten eri asia, onko ne sitten aivan äryttömän laadukkaita, mutta kyllä ne aina välillä onnistuu ja sitten tulee hyvää jälkeä. Onhan kuitenkin C2 vai joko C3-pelaaja, ei tässä auta ainakaan meikäläisen dissata kenenkään pelitaitoja. Ja voidaan nähdä, jos minkä voi sitä vääntöä tänään. Tämä tosiaan peli tulee aika pitkälti riippumaan siitä, että kummalla on parempi pukuhuone talkki, sillä preppitalkit. Kummat vetää kovempaa, että tuleeko teurastaja siellä isona isänä antamaan hyviä motivaatiota pojille vai löytyykö sieltä joko nonsenseja tai kuka siellä nyt hattaakaan vähän roolia siellä kapteenina siellä Etelä-Karjalan puolella. Niin aika paljon riippuu siitä, että kumpi haluaa voittaa enemmän, että molemmat on ehdottomasti kykeneviä voittamaan tämän matsin. Mutta tässä tosiaan, tämä on vielä tärkeämpi siinä, että tässä ei pelata voitosta tai paikasta, vaan tässä pelataan egosta ja kunniasta, eli tämä on kunniakysymys, on aina voittua isompana, ja tässä nyt nähdään, että kuka sitten näyttäytyy kentällä tänään. Joo, siis tässä pelataan Pohjois-Korean puolesta kyllä myös tärkeistä pisteistä, playoff-paikoista, mutta myös kunniasta molempien puolesta, eli vaikka he voittaisivat, niin he eivät halua yhtään peliä menettää. Tässä pelataan tosi isoista asioista henkisesti, ja pistin tuon pistepörssilinkin tuonne chattiin senkin kannalta, että siellä on tällä hetkellä pistepörssin kutosena Gasior, eli ei voi sanoa, ettei hän olisi suorittanut. Ja nähdäänkö tässä Gasiorin nousuun lähes niin kuin, jos ei nyt vielä Suomen huipputasolla, niin ainakin korkeiden GC:iden joukko on nimittäin tosi hyvin suoriuttanut torjuntoja, maaleja, syöttöjä tällä kaudella. Ja nyt ei ole varaa ottaa sitä ohipeliä, nyt pitää jatkaa suorituksia. Nähtäisikö, siellä on Hyvinkylää Pohjois-Karjalalla kaikki tehnyt maaleja, eli siellä on Karnivora 8, Gasior 8, teurastaja, no siellä on vain 3 maalia, mutta siellä on kuitenkin syöttöä ja torjuntaa hyvin, ja teurastajahan on missannutkin yhden pelin, eli senkin takia on vähän vähemmän pojoja, ja ollut vähän vaikeuksissa tosiaan pisteiden teossa tuo Etelä-Karjala. Siellä on kyllä käyty paljon tolpissa, paljon maalipaikoissa, ja tänään ehkä Not So Juicy Nonsense olisi se, joka pystyisi niitä maaleja tekemään eniten maalejoukkueesta tällä hetkellä. Mutta mitäs veikkaus, mitäs chatti? Veikkaat, siellä on chatissa niin paljon pohjoiskarjalaisia, että he varmaan
varmaan veikkaa sitä 3-0, mutta mä ehkä lähden sitä 2-1 hakemaan Pohjois-Karjalalle, vaikka melkein tekisi mieli laittaa Etelä-Karjalalle. Mitäs reality? No tässä nyt selkeästi huomataan aikanakin siitä, että kun Pohjois-Karjala ei vielä joinannut, niin siellä ollaan vaihtamassa farkkuja verkkarihousuihin ja siellä ollaan valmiina kukopissa tosiaan laittamassa pelitauksia päälle. Että kyllä mä veikkaan, että tästä tulee 2-1 tosiaan, niin kuin itsekin sanoit, että vaikka tekisi kuinka mieli Pohjois-Karjalaa saa laittaa 3-0, niin kyllä mä uskon, että Etelä-Karjala pystyy sen verran laittamaan tässä pelissä sitä vastusta, että kyllä me 2-1 nähdään se, että kun nähdäänkö se kummalla puolella, tulee olemaan aika milleistä ainakin mun mielestä kiinni. Tosiaan niin kuin monen kertaa sanot, että kumpi vaan haluaa enemmän voittaa, niin se tulee todennäköisesti ottamaan sen kultamitalin tästä meidän kamppailusta. Molemmilla joukkueilla on kuitenkin puolustuskyky sen verran hyvin, ja ei välttämättä sitä räjähtävää hyökkäyskykyä niin paljon, eli eiköhän meidän ainakin yksi jatkoaika nähdä, ja nähdään sellaista toivon mukaan kohtuu turvallista rotaatiota, että ei tule sitä ihmeellistä sekoilua ainakaan niin paljon kuin mitä Pohjois-Suomelta viime sarjassa nähtiin, vaan koitetaan niin kuin turvallisuuden kautta saada oma peli kuosiin ja sitten pienillä vastustaja 50-50 voittamalla siirtää sitä palloa maaliin kohden myös. Nyt ollaan liikenteessä suoraan. Gassier lähtee hakemaan sitä palloa saman tien, eli Etelä-Karjalla meillä pelaa Draki Eino ja Nonsense ja Pohjois-Karjalla Gassier teorista ja Karnin Vora. Eli ehdottomasti pelaaja, jota haluaa tässä seurata, on Gassier. Gassier hyppii sillä pistepörssissä sen verran korkealla, että voi olla, että nähdään täältäkin lisäpisteitä ja lähdetään hakemaan. Sieltä seurataan suoraan syöttää vähän Gassierille. Gassier laittaa pitkän takapallon. Siellä Karnivora vähän kattelee nurkassa, nyt tulee vähän väärään suuntaan kyllä tää pallo. Nyt mennään Teorosta ja ohjaa, joka laittaa Draki suoraan 1-0. Ja nyt kääntää Pohjois-Karjalla pallon kyllä aivan väärään suuntaan. Nonsense näyttää, että Justinilta pölytty Not So Juicy-nimi kantaa taas joukkueen parhaan hyökkäyspään suorittajaa, laittaa syötön tyhjä maali Drakille. Ja kiva nähdä, että Drakikin suorittaa. Viime sarjassa kolmessa ottelussa oli tuloksena yksi torjunta, ja nyt on jo tehnyt enemmän kuin siinä Gassier. Hieno veto Einolta, mahtavaa torjunta, ja sieltä vielä hyvällä mekaniikalla pääsee vähän jeesimään tilannetta, mutta on vaikeeta. Karni ohittaa yhden, ohittaa koko joukkue, ohittaa! Sentiolua pärähtää. Karni Voro tulee suorittamaan, ottaa aikana 15 kääntää siitä pokin päälle ja feikkaa sieltä muutama äijä ja ottaa nätin flikin. Ja Eino näyttää siltä, että ei ole boostia enää ollenkaan täysin starvattu loppuun asti. Ja ei pysty ottamaan sitä ilmaa tarpeeksi, ei kyllä pääse torjumaankaan. Ja yhteen laittaa sitten Pohjois-Karjala siitä. Karni Voro tosiaan niin kuin nuoreksi osuajaksi mainittiin, niin ottaa sen ensimmäisen maalisen maalitauluihin. Jos ei nyt nuori osuja, niin ainakin osuja on ollut ainakin tässä osuja matsissa, niin sieltä tekee tärkeä maali, ja nyt Eino voittaa sen 50-50, se on vaarallinen, teurastaa ilmassa, teurastaa vetää, onko se maalissa vähän ohi tällä kertaa, on sen se, sieltä Gasi pamauttaa, ja siellä on puolustus just välissä, nyt Pohjois-Karjala ottaa pikkasen sitä hallintaa itselle, pyöräyttää palloa sinne, kyllä Etelä-Karjala puolustus kestää, hieno flikki Karnivaralta, kyllä kätevästi, kun aika oli, Karnivara suoritti veto, nyt tuleeko tupla, tulee tupla, ja nyt olisi Drakilla syöttöpaikka, ei onnistu tuplia nyt vähän molemmin päin, ja Karni taas käyttää vähän aikaa, hakee 50-50, ei saa boostia, Eino purkaa tilanteen, ja hyvin tapahtuu, koko ajan mennään molempiin päihin, ja Eino taas semmoinen pikku, mistä aikaisemmin puhuin, että hän kyllä yrittää mekaanisia suorituksia, mutta se voi olla, että välillä flopataan selän kautta, mutta jos se onnistuu, niin se voi kyllä kepittää koko vastustajajoukkueen. Joo, en ole ottanut hyvin profiilikuvaksi pistänyt tuonne Sonicin ja toivoo varmaan, että tämä Sonic antaa vähän lisää nopeutta tähän pelaamiseen. Siellä on otettu Spirit Animal itselle tommonen maskotti pelaamaan. Karri tulee hyvin nurkalta nyt, laittaa syötä teurastajalle ja ohi kun teurastaja käy lähellä, mutta mennään backboardin kautta kumminkin pois. Teurastaja ottaa samalla matkalla Einon mukana. Pallo lähtee pois ja niin lähtee myös Einon serveriltä. Teurastaja taas kerran vähän CNL, Gassier syöttää Karnille, Karni valmiina, mutta siellä tulee puolustus kumminkin hyvin mukaan pallo. Nyt on Teurastajalla tärkeä pallo, nyt pitää osua siihen, nyt tulee Nonsense, oi mitä melkein laittaa suoraan maali. Draki kerkee myöskin väliin, siellä Karni lentää pallosta, oi, kukaan ei tule pallon perään. Ja siinä mennään kyllä taas lähellä. Karniltakin hyvin pikkunäppäriä
suorituksia, mutta meni liian lähelle. Nonsense voittaa pallon maali eteen Teurasta ja purkaa. Teurasta on pelannut yllättävän rauhallisesti tässä vaiheessa. Ei ole paljon hätiköinyt, on ollut selkeästi se, joka on rauhoittanut joukkueensa peliä sieltä yläristikkoon. Nonsense Drakki omaa päätä kohde hetkoneen, mutta haetaan syöttö. Eino, ehtiikö siihen? Ehtii. Vähän ohi pallon Kasior. Nyt on Etelä-Karjalalla hyvä painostus ja pysyy. Ja Teurasta ei saa purkua ja pomppaa vaarallisesti, mutta Karnilta loistava demo. 1v1 pelaajana pääsee sinne. Jos ei nyt 1v1 meidän, niin hyvänä 1v1 pelaajana saa pallon maali eteen. Karni vetää torjutan, on sen se tärkeä voitto ja saa siitä vielä. Saa kohdettu maali eteen, peräti pallo menee valitettavasti kulmaan asti. Sitten vasta Nonsense. Eino nostaa Nonsense jo ilmassa, Nonsense voittaa pallon. Se menee Einolle, Eino. Menee kulmaa, pääseekö Eino jatkamaan, yrittää, hieno on sen, se pistää maali eteen, onko kolmosmies rohkeasti pallossa, Eino on siellä, Drak on pallossa, nyt oli vähän liikaa intoa Einolla mennä siihen palloon, ja siitä ei saada mitään, mutta ei sen taso ole omissa. Siellä pyöritään molemmissa suunnissa, pelataan se 1-1 minuuttia aikaa enää, eli tässä pitää nyt alkaa hiljalleen löytää sitä maalia, jos jompikumpi halutaan pelin ottaa ilman sitä overtimea. Overtimeistakin puhutin tosiaan siinä, että tullaan todennäköisesti näkemään overtimekin tässä sarjassa, ja tästä lähdetään suoraan sitä kohti saman tien. En ottaa hyvin pikku stallin sinne Drakierkeen väliin. Karnivora lähtee taas kerran hakemaan. Karni ohtaa tätä hyökkäys päätyy kyllä todella hyvällä asentolla. Gasier ottaa veidon ja oi kun Drakierkeä millä puolustuksella. Äijä lähtee lentämään, ottaa nätin torjunnan ja kerkeää sillä käydään todella vaarallisella alueella. Ja nyt kyllä päästään todella paljon. Okei, tupla täppiä, mutta ei no oikeassa paikassa. Kyllä osaa puolustaa hyvin Etelä-Karjalla vai Gasiltakin pari laadukasta hyökkäysyritystä. Mitä tässä käy? Aivan mahdotonta sanoa. Nyt vuorotellen joukkueet hallitsee ja todella tasaisissa merkeissä menty, vaikka Pohjois-Karjala on kyllä vetänyt enemmän. Etelä-Karjala on vähän enemmän joutunut torjumaan. Gasi laittaa Karnille. Karni hyvin kärkkyy, mutta ei saa järkevää tatsia siihen. Nyt Etelä-Karjala koittaa boomaa. Draki hakee demoa. Teurasta ja torjuu aika vaarallisesti, mutta sieltä puuttuu kakkosmies. Gasi, nyt on flikkipaikka. Gasi epäonnistuu. Nonsen se purkaa. Ja pallo osuuko maahan? Karni ei jatka enää ja jatko aika todella heti. Todella lähellä käytiin siinä, se on todella hyvä avaus vielä. Kuka ei tällä karasta lähtenyt hakemaan, eikä se tähän pääty! Monta kertaa sanottu, että Gasi, nyt kun Gasi tekee, aina on päässyt Etelä-Karjala puolustusväliin, mutta enää ei pääse, kun oli niin hyvä seuraus aloituksessa. Gasi pääsi yksi kuljettaa pallon maaliin. Sieltä ei laidasta boostia hakenut pelaaja enää ehtinyt väliin. Kylmän viileä ratkaisu. On todella kylmän viileä. Toi kyllä varmasti sattuu, että tolla tavalla päästään overtimeen menemään. Ekana Pohjois-Karjala lähtee Gasior tosiaan hakemaan sitä ennen overtimeen nollanskunnin maalia. Yrittää melkein saa sinne ennen kuin aika loppuu, niin sen flikin, mutta kyllä tuolla tavalla näköjään Pohjois-Karjala pääsee taululle. Tosiaan veikkauksena oli täällä, että 2-1 Pohjois-Karjala tarjotaan, joten katsotaan, että saako Etelä-Karjala täältä sitten tultua takaisin. Heti ensimmäisessä pelissähän se 2-1 kävi toteen, ja heti se jatkoaika kävi toteen, ja tämä on niin kuin jotenkin, tämä on nähty ennenkin Etelä-Karjalalla tällä kaudella, että he pysyy mukaan taistelussa, mutta sitten kun pitäisi se yksi napsu saada lisää ja ottaa se pelivoitto, niin sitä ei vaan tuu, ja tässä oli kans hyvä taistelu, ei pisteitä. Tosiaan, hyvällä yrityksellä ei pisteitä saada, se on vähän tämän pelin henki, eli jos halutaan saada pisteitä, niin silloinkin pitää saada myös niitä voittoja, ja nyt vähän onko ongelmia siellä. Tapahtui Kasiorille joku tuplaa ohjain ongelma, me otetaan serveri alusta. Kasior, me ei myös tule kahteen ohjaamme pelaamaan. Kasiorilla taitaa olla kaveri pelaamassa ja piti päästä sekin kehiin, mutta ei vaan kunnan liigaa nyt sen toista Kasioria tarvita, eiköhän Pohjois-Karjalla nyt yhdellä pärjää. Tämä melkein tuli mieleen, mikä tämmöinen klassinen video. Oho, video löytyy YouTubessa myöskin löytyy, missä äijä pelaa kahdella ohjaimella yksinään, että en tiedä, kun Kasior jäänyt sitten rankedista, onko kakkosia käynyt pelaamassa kahdella ohjaimella ja toinen jäänyt vähän niin kuin kiinni sinne ja sitten meidät on tullut tännekin pelaamaan, mutta ehkä ei ota kumminkaan kahta Gasioria. Eihän 4v3 kumminkaan tämä peli mene. Nyt toivottavasti kaikki pelaajat ehtiin serverille, koska tuolla pikkasen hätiköidysti lähettiin nyt sinne serverille ja saadaanko tehdä serveri taas uudestaan. Server taitaa laittaa uudestaan, voi olla. Mä uppuun nimittäin Gasior täysin serverillä.
Jos Juhani Tamminen olisi täällä, niin hän sanoisi, mä häpeen. Melkein on, ei ihan kuin mikään Juhania saatu tämän harmillisen. Siinähän sitä vasta oltaisikin. On niin jännää, että puheenjohtaja jaksa venaa ja serverille tulemista. Kyllä mä ymmärrän, että nyt on kovasti menohalu ja haluaisi päästä pelaamaan, mutta pikkasen pitää odotella klassisesti, että saadaan kaikki pelaajat serverille, jotta voi liittyä, koska Rocket Leagueessahan peliä ei saa valitettavasti paussiin, koska Psyonix on jostain syystä kaikessa viisaudeksessaan päättänyt olla laittamatta tällaista komentoa tähän peliin, joten pitää vaan odotella. Toivottavasti Gasiorilla nyt ei ollut nonsense, meni serverille. Ja vielä väärälle puolelle. On tää kyllä säätämistä, jätkät. Ekana sinne tulee chattiin nonsense ja crossia tulee molemmat chattiin kirjoittamaan jotain. Ja sitten vielä taas joonataan väärään tiimiin. Ja on tällä kyllä yhtä säätämistä taas tänä päivänä. Tässä tämän huomaa takia kyllä selkeästi, mitä paljon paineita pojilla on, että kun joinaillaan vielä serverille saman tien, että... Tämän takia kukaan ei ennustanut, että Karjalat menee pudotuspeleihin, kun ja mekaniikka ei liity edes, riitä edes siihen, että he joinaisivat tiimiin oikeaan aikaan. No mutta se on kyllä hyvä merkitys, jos ei osaa liittyä oikeaan joukkueeseen, niin en tiedä, osaako voittaakaan sitten samalla tavalla, että oi ei. Katsotaan nyt saadaanko tässä tällä kertaa sentään pojat pysymään paikallaan hetken aikaa. No niin, nyt näyttää huomattavasti paremmalta. Täällä on Pohjois-Karjalan joukkue serverillä ja nyt odotellaan, että saadaan eteläkarjalaiset. He varmaan nyt ottaa vähän varman päälle ja tulee vasta vähän myöhässä kaivaan paina sitä nahtia. No niin, olisiko tämä neljännellä kerralla peli käyntiin? Hyvä, että saatiin nyt quality contenttia, saatiin vähän huumoriarvoa tähän matsiin. Nyt saadaan ehkä sitten sellaista äärimmäisen laadukasta Rocket Leagueta seuraavana, ainakin kohtalaisen laadukasta ja erittäin jännittävää on luvassa, kun päästään toiseen erään. Nyt tässä nähdään, että kuinka hyvin tämä komedia osio siirtyy myös pelaamiseen, että onko tässä nyt touchit vähän sitä mukaan, mitä tuo lobbyn joinaaminen myöskin. Eri tulee ottamaan suoraan sitä hyvän saveen ja Raki tulee menemään väliin, Gasion hakee syöttöä, menee vähän pallosta ohi pyörähtää. Niin menee kyllä myös Eurosta ja melkein menee Karnikin, kun mikä osaa pallon. Loppujen lopuksi nonsense hyppii seinillä, ottaa Drakille, tiputtaa pienesti eteen. Draki lähtee haastamaan tämän 15 Gasior. Siellä tulee Eino haastamaan, mutta häviitä ja lähtee tämän omalle kiertoradalle. Ja nyt Gasior vähän näytti siltä lähteä hakemaan demoa, mutta kääntyikin pois. Ja Eino törmäilee tiimikaverin sillä maalin luona. Ja vähän näyttää kyllä epäröivältä tämä alku 50 sekuntia. Joo, ei uskaltanut sitten loppujen lopuksi hakea demoa, tai sitten tuli kooli joukkuekaverilta, että hän hoitaa pistää koko vastustajan nippuun ilmankin sua, mutta se ei tällä kertaa onnistu. Karnilta hyviä 50-50, kyllä sieltä hyvä kova purku. Nyt tarvitsisi vaan päästä nopeasti päälle, Karni pistää maali eteen, nonsense tärkeä purku. Kasi on vähän vaikeassa paikassa teurasta ja hyvin siellä kärryllä. Nyt syöttö Eino, Rak Einolle hyvän näköistä peliä ja sieltä valitettavasti sekoittuu se tuplauksella. Siinä olisi pitänyt vaan kommunikoida, kumpi se ottaa. Varmaan molemmat vaan halusi sen liikaa. Joo, siinä itse asiassa nonsense taisi olla se, kuka sinne tuli. Nonsense. Hoitaa homma sitten kuitenkin yksin. Nyt puolustukselle pieni lapsus. Sieltä pallo ilmaa. Gasi on vaikeassa paikassa. Rotate väärään suuntaan. Ja nonsense riittää, kun saa siirrettyä pallo. Preachumppaavan Gasiori ohi. Semmosta sitten sieltä. Just kun nonsense nimen sanoo, niin äijä vetää vaan suoraan maalia pistää sanottavaksi sen jälkeen. 1-0 Etelä-Karjala ottaa tätä johtoasemaa ja nämä on niin kuin aikaisemminkin mainittu, että on tärkeitä nämä ensimmäiset maalit sen takia, että tästä päästään menemään ihan omaa tahtia peliin, saada vähän sitä itsevarmuutta. Ja itsevarmuutta on kyllä varmaan myöskin tuo Cloud9 Octane tuolla Draki lähti hakemaan ottaa pieni kosketus, no on se ihan tässä kumminkaan mukana. Vähän joutuu hidastamaan ja ottamaan vähän huono kosketus. Eino tärkeä pallo. Eino kumminkin räjähtää ja pallo melkein menee maaliin, mutta Draki kerkee tulla tähän palloon väliin. Ja nyt mentiin taas sillä vaarallisella alueella, missä ollaan edelleen. Teorastaja tulee, oi mikä shoti ottaa Karnivara. Tulee sitä Teorastajan vierestä ja odottaa. Nyt puolustus varmaan odottaa, että Teorastajalta laittaa, mutta Karni ilmestyy tyhjästä ja todella kaunis shotti maaliin. Oli. Saatiin pieni syöttökuviokin. Siinä oli hyvä. Teurastajat pikkusiirto sivulla ja Karnilla on ollut tänään vauhti kohdallaan. Ja se tuottaa myös hyvän vedon ja peli yhteen. Karni siellä taas vauhdilla voittaa puolustuksen, mutta ei no hyvää purku. Ja nyt saadaan sitä joukkuepeliä. Saadaan syöttö Drakille ja Drakla laittaa maali eteen. Puolustus on välissä ja on se olipa erikoinen pinchi. Karni
vetäsee syötän taas Graziorille, se on lähellä, ei ne on hyvin sijoittunut. No kiva, nyt on molemmat joukkueet selkeästi ruvennut hakemaan joukkuekavereita, eikä vaan purkaa sellaista tennispalloa, tällaista on ilo katsoa. Toi Eino Sonic on ainakin antanut vähän vauhtia hautausmäelle menemisessä, että en tiedä paljonko se on tuohon pallon perään menemisessä antanut, mutta Drakilla on nyt kyllä tyhjä tila, ei Drak, älä mene ohi siitä pallosta! Drakilla on tyhjä maali ja uus tulee vielä quick chatin sen jälkeen. Äijällä on tyhjää tilaa niin paljon kuin olla mahdollista ja Arvinkin tarvitsee osua siihen palloon, mutta siitä flipataan ohi ja ei ihan päästä kahteen yhteen. Kasi on paikalla, veto on liian löysä, mitä tekee Nonsen, se vetää omaa maalin kohden, mutta se toimii tällä kertaa. Teurastaja nyt Nonsen tarvitsee purun, tarvitaan hyvä purku, Kasi on pallossa. Kasi, erinomainen katko, löytää teurastaja, jolla on vähän aikaa suorittaa, ei saa haltuun sitä ja sieltä pääsee Trakki hakemaan. Kasi on vähän vaikeassa rotaa tässä, Karni vie sen Nonsenselle, Nonsense maali eteen. Kasi ottaa pallon. Kyllä Kasi on paljon pallossa, mutta ei ole päässyt suorittamaan tässä matsissa ihan samalla lailla kuin aikaisemmin. Et toivotaan, että Kasi saa sen rotatensa kuntoon ja joukkuekaveria apuja ja sieltä Karnilta tärkeä purku. Ei no, nyt on vaarallinen pallo, se on suoraan Kasilla, joka nyt taas on vähän vaikeen näköisesti paikalla, mutta vie sen kuitenkin itse ja saa syötön keskelle ja tuleeko vetää ja tulee Karni vähän ohi maali. Nyt on chanssi teurastolla laittaa vähän sen pallon maali eteen. Hyvin käy siellä hakemassa vähän palloa. En tosiaan tässä vähän Triestä demoa, Enokin. Käydäänkö ottamassa vähän aggressiivisempaa peliä, mutta demoja on tässä tosiaan yhtä paljon nähty, mutta aikaisemmassa pelissä ehkä uppuu vähän se fyysinen kaverin päälle meneminen, ja vaikka se ei hirveän hyvältä kyllä kuulostakaan, kun se näin sanoo, mutta Raki lähtee hakemaan syöttöä, tämä backboard se tiputtaa siihen alle, muuttokaarni on kumminkin mukana tässä pallossa. Raki käy vähän seinän kautta pyörätelemässä katsomassa, että kuka ottaa, nyt antaa tiimikaverikin vauhtia, tippuu suoraan Eidolle, nyt on Eidolle chanssi laittaa, mutta ei, no ei mene palloa. Pyöri vaan ja yrittää feikata, mutta siellä on kolme pelaajaa tullut takaisin eikä saa sitä aikaa mitään. Ja siinä oli kyllä tilaa ja melkein Pohjois-Karjala anto vähän. Vaarallinen purku Einolta, mikä tupla täppi omaa maali, hetkonen Eino. Nyt oli mekaaninen suoritus väärään suuntaan, katsokaapa. Torjunta ja yrittää recoveraa, mutta pistää se omiin. Teurasta ei olisi kyllä tehnyt sen, että siinä Eino tarvitsi hyvän torjunnan ja sitä ei tullut. Ja se siirsi valitettavasti pallo omiin. Ja nyt on Pohjois-Karjala ottamassa erävoitto, mutta vielä on 30 sekuntia aikaa. 35 sekuntia kellossa ja kello lähtee koko ajan alaspäin. Nyt on Pohjois-Karjala Sands ottaa se 2-0, mitä me odotettiinkin tässä. Siitä pitäisi alkaa Etelä-Karjalalle tulla. Nyt on chance taas Kasioran pallossa. Menee vähän pallosta ohi. Eino tulee ottamaan pikku kosketuksen. Nyt pitäisi saa hyrää klearin, mutta Eino vaan saa sitä hallattua vaan aikaa. Tämä olisi hyvä peli tehdä, jos olisi yhden maalin johdolla, mutta nyt ollaan yksi maali häviöllä. Tässä pitäisi saada joku, mikä menee. Eino, nyt on chance lähteä menemään. Siitä laitaa joku flikki, mutta ei. Teurastaja tulee sanoa, että tästä ei mennä läpi. Laitaa stop-kylti Eino eteen ja pysäyttää siihen aivan täysin. 4 sekuntia, 3 sekuntia. Aika vaan valluu ja siihenpä se sitten päättyy. Pohjois-Karjala ottaa 2-0 johdon tässä sarjassa. Fiksu peli Karni nyt siihen loppuun. Käytti vaan aikaa ja pienet tuuletukset päälle. Ja nyt Pohjois-Karjala kyllä on ottanut 2 erää ja todella tärkeät playeripaikan kannalta. Heillä vielä toivo elää siihen. Eli tosiaan 7 joukkueesta 4 menee playoffeihin ja Pohjois-Karjala on siinä taistelussa siitä 4. paikasta mukana. Etelä-Karjala oli jo karsiutunut ja kaikki joukkueethan on toistaiseksi voittanut Etelä-Karjalan 3-0 ja Pohjois-Karjalalla on ollut vaikeaa. 2-2-1 voittoa ja no tietysti ennakkoonkin odotettiin, että he on tasaisia joukkueita ja sitä on nähty ja Etelä-Karjalalta aina vaan puuttuu se yksi napsu pelistä. Yksi pieni virhe ratkaisee sen ja sitten kun olisi paikka tehdä maali, niin ei onnistuta tekemään sitä silloin, kun se olisi kaikkein tärkeintä. Joo, tässä ei oikein niin kuin anneta armoa siinä, että jos ei nyt osata laittaa niitä virheitä kuria ja saada niitä maaleja sinne ja voiteta niitä runeja, niin siinä ei kyllä hirveästi pisteitäkään oteta. Että nyt olisi tärkeää, että Etelä-Karjala sais vähän laitettua Pohjois-Karjalaa kuriin ihan vaan tämän pelkän maineenkin takia, että sinne päästään tasoihin menemään. Ja tämä on muuten Etelä-Karjalan kauden vika peli, heillä ei ole vielä yhtään pistettä, eli nyt on se viimeinen mahdollisuus. Ja mikä nyt olisi se herkullisempaa, kuin ottaa se pohjoisesta vastuksesta. Siitä me sitten lähdetään rullaamaan kohta puoleen meidän viimeiseen peliin, eli tämä meidän illan viimeinen erä ja meidän illan otteluiden viimeinen 5 minuuttia, eli tästä nyt voit laittaa sellainen show pystyyn, mitenkä vaan ikinä saattekaan, ja
Teurastaja lähtee suoraan sanomatta menemään. Kasior tulee myöskin takaa. Teurastaja itse räjäyttää nonsensia sillä matkalla. Ei no, lähtee ottaa pitä kosketusta, mutta ei minkään paras kosketus tämä. Siitä pääsee tulee jo suuren Kasion väri. Teurastaja laittaa kosketuksen maalia kohti, mutta pallo kumminkin vierii tästä ohi. Sijoittaa hyvän näköinen syöttö, mutta kyllä Draco on oikein sijoittunut. Pyörii mylly Pohjois-Karjalalla, saa pidettyä paineen, ei tuu. Tuli loppujen lopuksi, kun olin sanonut, se ei tule tarpeeksi laadukkaan purkuin, tulihan semmonen ja Gasilta loistava palautus maali eteen. Rak purkaa nonsensä. Nyt saatiin vähän joukkuekaverin mukaan, mutta Karni voittaa taas haasteen tärkeästi ja Eino hakee taas mekaanisia suorituksia. Sillä saa tapettua hyvin aikaa Etelä-Karjalalle ja saa vielä pallo, korkein pallon sinne, mutta taitaa olla boostit vähissä Etelä-Karjalalla. He ei oikein pääse haastamaan. Jos pääsee haastamaan, niin tulee tupla vippi ja tuleeko kolmas? Ei. Drak pelastaa joukkueensa ja Eino nyt pistää pienen backpassin. Se on muuten hyvä. Drak takas Einolle. Hieno peli, se on tolpassa. Nyt oli hyvännäköinen hyökkäyskuvia. Eino on hyvin kyllä valmiina siinä laittamaan maalia kohti, mutta tällä kerralla se kumminkin saa uppoa. Tässä kumminkin 4 minuuttia aika vielä tehdä näitä maaleja lisää. Nonsens vähän pyörittelee palloa. Yrittää tehdä Drakia sieltä, mutta se on teurastaja, kun sen pallo kerkeää. Eino sen kautta nyt tulee hyvä purku. Onko siellä joku jatkamassa? Jatkaja on Gasior, joka laittaa samalla purulla suoraan perään. Ja nyt taas mennään toiseen päähän. Karnivar kumminkin tulee ilman kautta, pysäyttää se pallo sen keskelle. Eino pyöri. Onko tässä Eino chanssi laittaa maali? Oi, menee kai noin. Nyt olisi chanssia, mutta ei kumminkaan kukaan sinne kerkeä. Ja Einolta hyvää yksilöyritystä. Joo, nyt Eino. Einolla nyt selkeästi. Nyt on mekaniikat ollut oikealla lailla, mutta taas se pieni napsu, niin kuin Etelä-Karjalan koko kaudelta, se puhuttuu. Kun ei saa maalia kohden, tai joku tulee väliin just oikeaan aikaan. Peli on edelleen 0-0, ja nyt Eino hakee aika mielenkiintoisia touchia, mutta se toimii, ja Drak pääsee nyt nostaa seuraavaa hyökkäystä. Niin Pohjois-Karjalla on nyt vähän aikaa päässyt oikein järkeviin hyökkäyksiin. Etelä-Karjalla on nyt dominoinut palloa, ja varmaan boostiinkin sen myötä. Siirrettiin Gasiorille kunnon kyytä ja Draki vaan pusku traktorina siirretään Gasioria vaan pois pallo eestä ja Eino katos lähtee jälleen kerran hakemaan kosketusta, siinä menee 3 pelaajaa pallon ohi, mutta Teurastaja joka se osuu ja sekä menee vielä maaliin, kyllähän se menee. Taas kerran kostautuu virhe, 3 pelaajaa lentää pallosta ohi ja se tyylikkää sitten törmätään vielä ilmassa kaveriin ja Teurastaja ottaa helpon 1-0. Mielenkiintoisesti Etelä-Karjalla itse asiassa ei ole vielä edes yhtään vetoa, se ehkä ei kertoo heidän tarkkuudesta. Ja Pohjois-Karjalla, kun veto pitää laittaa maaliin kohden, niin se laitetaan ja se uppoo suoraan sisään, kun on vähän liian innokkaalla maaliviivalla siellä puolustus. Ja nyt Nonsense, nyt on se paikka tasoittaa ja nyt saadaan se veto. Nonsense on se kaveri, joka niitä maaleja tekee joukkueelle. Ja nyt epäonnekkaasti Gasiorin purusta ja vielä kun Teurastaja varmistaa sitä purkua ja menee sitten ohi pallosta, kun Gasior ehti eka, niin aivan tyhjä maali Nonsenselle ja varmuuden varalta kova tykki takaylänurkka. Siitä ei kyllä enää saa missata, sitä ei enempää ilmaiseksi voi veto mennä. Puolustusta ei ollenkaan, Karni ei ole edes vielä pelikentälle kerännyt syntyä sinne ja hyvin laittaa kyllä varmasti Nonsensen maali ja 1.5 minuuttia aikaa. Nyt tulee myös Gasiorsa sota jalalla. Eino lähtee hyökkäämään suoraan Nonsenselle. Nonsense ei haastaa pallon kumminkaan. Ja nyt saa Nonsense myöskin vauhtia Gasiorilta. Raki siirtyy hyökkäyspäähän. Eino syöttää. Ohi, hyvää yritystä tulee, mutta Gasior kumminkin pallossa mukana. Ja Eino ottaa Gasiorin mukanaan Nonsense. Hakee yksilö peliä, pääsee yhden ohi. Pääseekö toisen? Ohi vielä. Ei aivan pääse. Pallo kimpoaa katon kautta alas. Ja nyt haetaan näitä yksilösuorituksilla paljon enemmän, mitä aikaisemmin ollaan nähty. Drakilta hyvä pallo sinne. Drak hakee sieltä, mutta valitettavasti purkaa sen kulmaa. Mutta joo, nyt on nähty muutamia näppäriä yksilösuorituksia. Sieltä airrollilla Eino vetelee kyllä palloa. Kiva nähdä, kun kaverilla on kova yritys tehdä jotain hienoa. Se ei vielä ole tuonut tulosta, mutta kuka ties, se vielä sais semmoisen highlight-maalin tähän. Ja nyt on hyvä pomppu Drakille. Drak vetää maalin Etelä-Karjala johtoon. Etelä-Karjala löytää sieltä hyvin kyllä. Draki saa vähän Gasiorilta apua tuossa syötössä ja vetää omasta syötöstään sinne maaliin. Ja Draki kyllä hyvin hallitsee tämän pallon. Näkee, että se pallo on tulossa ja menee oikeaan kohtaan. Lähtee lentämään oikealla tavalla ja osuu oikealla tavalla vielä palloa. Ja sinnehän sitten laitetaan. Minuutti 30 aikaa. Hetkonen. Karni tasoin. Nyt oli mielenkiintoinen hyökkäys. Nyt käytiin suoraan kickoffista. Draki ottaa taas 80 siellä vähän pinsataan näköjään kaikkia. Taitaa mennä Karnivarasta loppuun lopuksi sinne maaliin. Kasioren kickoff oli kyllä se ratkaiseva tekijä. Siinä voitti sen niin täysin, että siitä tuli älytön pomppu maali. Ja Karni vielä luki se, että pääsi tekemään sen pienet sipasun ja siirsi sen maaliin. Pohjois-Karjala yhtäkkiä takas pelissä. Karni vetää näitä 1v1 suorituksia taas ja on yllättää koko puolustuksen. Ei tällä kertaa. Ja nyt
Etelä-Karjala. Hieno syöttö nonsenselle, mutta se menee vähän ohi maalin. Gasi. Drak, erinomainen paine Drakilla. Sieltä pientä backpassia hakee, ei saa sitä teurosta ja purkaa. Eino. Pallo haltuu. Pientä feikkiä. Ja purku tulee. Purku tulee, Drak joutuu keräilemään luit toisesta päästä. Eino lähtee hakemaan taas vähän semmoista pallokontrollia sieltä, jossa rauhallisesti rauhallisesti mentäessä saatais vähän paremmin hallintaa, ja nyt on taas pallo vapaata riistaa Tarsta ja löytää sen sieltä nimensä mukaan. Raki lähtee haastamaan Gasioria suoraan karnivoran nokkaa etupuskuriin, ja pallo vaihtaa suuntaan. Nyt mennään taas sinne Puoskaralla hyökkäys päähän. Siellä räjähtää Raki. Todella lähellä pyörtämässä nonsense. Syöttää backpassin Drakille, Draki lähtee ilmaan. Saadaanko tästä vielä 20 sekuntia aikaa? Nyt voisi olla vielä chanssia laittaa. Eino menee pallosta ohi täysin. Lähtee varmaan demoa hakemaan. Ja sieltähän Eino tulee just sen demon kanssa Karnille. Karnille antaa kyytiä. Eino hakee purkua, mutta teurosta ja pääsee. Eino hän täysin pallon. Draki, 10 sekuntia aikaa. Nyt pitäisi löytää tai mennä overtime jälleen kerran. Gasior laittaa keskelle. No on sen valmiina, mutta Gasior on paljon nopeampi pallon. Eino purkaa. Gasior taas kerran voittaa 15. Voittaa 3 kappaletta putkeen, mutta pallo ei vaan mene sinne maaleja kohti. Ja overtimellähän sitä mennään. Joo, onko kaikki matsit mennyt jatkoajalle? Ainakin yksi on mennyt jatkoajalle, tosi tasasta ollut. Nonsense, joko nyt Etelä-Karjala saisi se erävoito, joko se nyt sitten tulisi. Ja olisiko, kuka nyt voisi, voisiko Eino olla se ratkaisu? Hän on koko kauden yrittänyt hakea hienoja maaleja. Ei ole vielä yhtään sellaista älytöntä suoritus tullut, vaikka lähellä on oltu. Nyt Gasior hakee teurasta, hakee demon nonsense torjunta, se on vaarallinen. Nyt tuplaten Eino ja Drak purkaa sen karni. Hyvä paine. Mut ei ehi pitää painata. Gasior, loistava rotate, saa sieltä hirveen boomerin vielä maaliin kohde. Gasior, loistava rotate näytös siinä. Hän on täysin oikeassa paikassa, ottaa kovan vedon. Siellä on kaksi joukkuekaveria vähän niin kuin pallon etupuolella, mutta Gasi ottaa ja pistää pallon maaliin. Nonsense, not so juicy nonsense, ei saa sitä juicy torjuntaa siitä ja Pohjois-Karjala 3-0, pudotuspeli haaveet on vahvasti edelleen läsnä. Hyvä sarja, hyvä effortti taas, sanonko kolmannen kerran, hyvä effortti Etelä-Karjalalta, mutta ei ihan riitä. Ei vaan riitä, se vaan, ei vaan riitä ikinä siihen loppuun asti, että sinne saataisiin se maali, viimeinen maali, tärkein maali tehty. Gasior antaa pikku statementi siinä, laittaa pelin voitto maali ja jää vaan paikalle istumaan näyttämään hienoa autoaan tänne yleisön puolelle. Ja siellä tosiaan Pohjois-Karjala ottaa sweepaa 3-0 Etelä-Karjalaa. Melkein meinasin sanoa sen 3-0 siihen, mutta ajattelin, että Etelä-Karjala voisi jotain löytää, mutta tällä kertaa ei vaan riitä. Joo, ei millään. Se on Etelä-Karjalan kauden kuva. Ei vaan niinku ihan riitä. Et muutama rökäle, no tuli siellä useampikin rökäle tappio, ja sitten näissä tasaisissa sarjoissa päästiin lähelle, ja loppujen lopuksi pelkkää tappioa näyttää. Mutta kiva oli saada Etelä-Karjalasta tiimi tänne mukaan. Sehän oli tosiaan itse asiassa yhdistetty myös Kymenlaakso siihen, mutta Kymenlaaksosta ei kukaan mahtunut joukkueeseen. Eli se oli muutamankin suuralueen kokoelmatiimi. Ja Pohjois-Karjala on sitten vaan pelkästään pohjois-karjalalaisia pelaajia, joita oli muuten karsinnoissa todella paljon. Oli melkein isoin tuota karsinta, tuo Pohjois-Karjalan karsinta. Ja he nousee nyt 7 pisteeseen ja on tällä hetkellä pudotuspelipaikassa, mutta he on pelannut myös pari matsia enemmän kuin Satakunta, joten ei ole mitään, niin kuin, ei ole varmaa, he on jopa sellainen joukkue, joka tarvitsee vähän apui muiltakin yltääkseen sinne, tai sitten he tarvitsee voiton kivikovasta Pirkanmaasta ensi viikolla. Pirkanmaahan on tämä ehkä sarjan ennakkosuosikki, joka tänään otti muun muassa 3-0 sweepin tosi kovasti myös Keski-Suomesta, ja Pohjois-Karjalalla on ensi viikolla se kiittämätön tehtävä ottaa Pirkanmaalta pisteitä. Pirkanmaahan ei ole menettänyt yhtään pistettä vielä tällä kaudella, vaan ottanut puhtaasti 5 voittoa. Ja ensi viikolla nähdään sitten, ottaako he puhtaan tuloksen vai onnistuuko Pohjois-Karjala puristaa pisteitä. Viime kaudella Pohjois-Karjala puristi pisteitä todella monelta hyvältä joukkueelta useammankin kerran. Tässä on selkeästi äijät oli tehnyt, niin kuin veikattiin alussa, että laittanut ne farkut verkkareihin ja lähtenyt sitten pelikentälle oikein kunnon asenteella. Pohjois-Karjalalla hyvää peliä ylipäätään, vaikka vähän sieltä löytyy viffauksia molemmilta puolelta, mennään välillä vähän pallosta ohikin, mutta hyvää peliä ylipäätään molemmilta joukkueilta. Tosiaan Etelä-Karjalalla ihan tässä nyt kumminkaan saanut osoitettua, mitä heillä ehkä voisi löytyäkin, mutta toi Pirkanmaa tulee tosiaan kyllä olemaan aivan eri monsterin vastassa, eli sitä varten saa kyllä hioa kaikki mahdolliset virheet pois, mitä vaan kerkeää, ja sinne eikö vaan parasta onnea pitää toivottaa täältäkin Pohjois-Karjalalle, että
sieltä jos Pirkanmaa kaatuu, niin siinä historian kirjoihin kyllä melkein mennä. Se on kyllä totta. Jos Aleksi Tossis ja Sparks kolmiko onnistuu tällaisella C2-Grand Champ kolmikolla voittamaan, niin matala Grand Champ vielä korjataan siihen, niin se on kyllä aikamoinen suoritus. Ja sitä ensi viikolla kannattaa olla kanavalla, koska toivon mukaan myös maanantaina se nähdään. Ja nyt tässä ratkesi jo muutamakin pudotuspelipaikka ja loput nähdään ensi viikolla, jos ei maanantaina, niin myöhemmissä lähetyksissä. Mutta Elisan lähetykset on tosiaan aina maanantaisin ja viikolla on sitten Rakettiliiga Officialin lähetyksiä. Tosiaan Elisa tosiaan sponssasi tänne tonnin palkintopotin tähän turnaukseen, eli tosiaankaan tästä ei pelata pelkästään kunniasta, vaan tämän runkosarjan jälkeen pelataan ihan kunnon rahoista. Ja viikolla keskiviikkona nähdään kaksi matsia tuon Rakettiliiga Officialin puolella. Ja nähdään jossain vaiheessa myös muutama muu matsi, jota ei ole vielä varattu. Mutta tosiaan pääkaupunkissa, katsotaanpa, Satakunta vastaan Päijät-Häme ja Satakunta vastaan Varsinais-Suomi on tulossa keskiviikkona 18.15 alkaen. Eli kannattaa siirtyä myös tuonne Rakettiliigan kanavalle seuraavaan, miten Vaakunaliiga etenee. Finaalitapahtumahan on todennäköisesti tulos joulukuun 8. päivä, tai ainakin niillä tienoilla. Siitä tulee virallista tietoa hyvinkin pian. Mutta oliko vielä Realitilla laittaa jotain loppukaneettia tähän? Eiköhän me ruveta pistää kautta pakettiin? Tuossa sarjataulukku on pyörinyt. Siitä näette, että aika pitkällä ollaan, kun tosiaan 6 matsia on tulossa. Mitäs Realit? Sanoppa loppusanat. Joo, kiitoksia mun puolesta kaikille, ketä tullut katsomaan mukaan ja ollut mukana näissä seuraamassa näitä meidän matseja. Tänään on ollut ihan hyvä tämmöinen komediapätkikin tuon loppuun vielä tarjolla. Eli tosiaan tuota finaalia kohti lähdetään me täältä myöskin jännittämään, että ketkä sitä siellä sitten pyörittää mitäkin. Mutta ei kun vaan kiitos mun puolesta ja Interin puolesta varmaan myöskin näin luonnollisesti. Ja kiitos Nekille, kuka täällä meidän tekniikoita hoitaa. Erittäin iso kiitos Nekille, äijä hoitaa joka striimit aina pienistä teknisistä ongelmista huolimatta. Eli mun puolesta tämä on nyt niin kuin tässä ja me lähdetään loppuillan viettoon. Joo, kiitoksia. Siirrytään eteenpäin.